Hyvää iltaa kaikille kuulijoille. Olen Katja Hätönen ja toimin tämän webinaarin puheenjohtajana tänä iltana. Meillä on aiheena tänään papu ja pallon parhaaksi, miten palkokassit päätyisivät lautasille suositusten mukaisesti. Meillä on tänään kolme luennoitsijaa, Satu Männistö, Hanna Konttinen ja Elviira Lehto. Esittelen heidät teille myöhemmin tässä webinaarissa, mutta ensin käydään vähän käytännön asioita läpi. Eli kaikki te voitte osallistua keskusteluun. Voit lähettää kysymyksesi ja kommenttisi asiantuntijoille Presemon kautta. Ja Presemon osoite näkyy tuossa ruudussa, eli presemo.helsinki.fi kautta papu ja pallon parhaaksi. Somessa voit käyttää keskustelussa hashtagia papu ja pallon parhaaksi. Valitettavasti emme pysty sieltä somesta poimimaan noita kysymyksiä, mutta tuolta Presemosta yleisökysymykset otetaan tänne lähetykseen. Ja somessa voimme sitten jatkaa myöhemmin tarvittaessa keskustelua. Kuten äsken sanoin, olen Katja Hätönen ja työskentelen ravitsemusterapeuttien yhdistyksessä RTY:ssä toiminnanjohtajana. RTY on ravitsemustiedettä yliopistossa opiskelevien yhdistys. Meidän jäsenkuntaamme kuuluvat henkilöt ovat pitkälti niitä ihmisiä, jotka vievät ravitsemussuositusten sisältöjä käytäntöön. Keväällä maaliskuussa julkaistiin uudistetut ravitsemushoitosuositukset. Niiden mukaan lakto-ovo-vegetaarinen, eli kasvisruokavalio, joka sisältää maitotuotteita ja kananmunaa, ja lakto-vegetaarinen ruokavalio monipuolisesti toteutettuna ja oikein koostettuina ovat ravintosisällöltään riittäviä ja rinnastetaan perusruokavalioihin. Eli ne eivät enää kuulu niin sanottuihin erityisruokavalioihin. Kesäkuussa julkaistut uudet pohjoismaiset ravitsemussuositukset nostavat esiin palkokasvien lisäämisen hyödyt niin terveyden kuin ympäristönkin kannalta. Tutkimukset puolestaan osoittavat, että jo kasvisten kulutus on riittämätöntä terveyden ja ympäristön kannalta, puhumattakaan palkokasveista. Koko Leg for Life-hankkeen palkokasveilla kohti kestävää ruokajärjestelmää ja terveyttä hankkeen tarkoituksena on edistää ympäristön ja ihmiskunnan terveyttä ja hyvinvointia lisäämällä kotimaisten palkokasvien viljelyä ja elintarvike- ja rehukäyttöä. Mukana tässä hankkeessa ovat Helsingin yliopisto, Luonnonvarakeskus ja Terveyden hyvinvoinnin laitos. Tämäniltainen webinaari avaa kolmiosaisen yleisöluentosarjan, jossa puidaan palkokasvien roolia monenlaisten ympäristö- ja yhteiskunnallisten haasteiden ratkaisemisessa. Aiheena meillä tänään on, miten palkokasvit päätyvät lautasille suositusten mukaisesti. Tulemme pohtimaan keinoja, joiden avulla palkokasvien valinta lautasille helpottuisi. Keskustelemme siitä, millaisia suosituksia palkokasvien käyttöön on uusissa pohjoismaisissa ravitsemussuosituksissa. Pohdimme sitä, miten naiset ja miehet eroavat palkokasvien kuluttajina ja miten arvomme ohjaavat ruokavalintojamme. Ennen kuin päästään illan puhujiin, pohdin ensin itse vähän sitä, miten suositukset, arvot ja tunteet ovat ohjanneet omaa käyttäytymistäni. Olen koulutukseltani ravitsemustieteilijä valmistunut Helsingin yliopistosta ja tutkintooni on aikanaan kuulunut käytännön ruoanvalmistukseen liittyviä kursseja. Olen opettanut ravitsemustiedettä yliopistotasolla, osaan laittaa ruokaa ja perheeni taloudellinen tilanne on ollut kohtuullisen vakaa. Silti olen joutunut pohtimaan, mikä minua on estänyt lisäämästä palkokasveja ruokavaliaani. Jaan teille nyt niitä ajatuksia, mitä aihepiiri minussa on vuosien mittaan herättänyt ja minkälaisiin muutoksiin olen itse pystynyt ja miksi tämä aihe oikeastaan herättää minussa häpeän tunteita. Perheeseeni kuuluu kolme teini-ikäistä poikaa. Sanoin lasten ollessa pieniä puolisolle, että meidän täytyy opettaa lapsia syömään halpoja ruokia. Sillä minulla oli kirkas mielikuva siitä, miten paljon teini-ikäiset pojat syövät. Kiitos tästä kuuluu veljilleni. Vakiinnytimme perheemme ruokalistalle hernekeiton, tuon suomalaisille tutun palkokasviruuan. Se on tänä päivänä silkkaa säästöä,
kun voi teiniä kehottaa avaamaan hernekeittopurkin ja valmistamaan siitä ruoan itselle, kuin siirtää rahaa teinin tilille pikaruokaa varten. Nyt palaan itse siihen häpeän tunteeseen, jonka aiemmin mainitsin. Minulla on ollut hallussani jo tietoja ja taitoja, mutta en ole laiskuuttani halunnut nähdä vaivaa. Kuuntelin 2 vuotta sitten syksyllä luentoa, jonka aihetta en enää tarkalleen muista. Mutta siinä puhuttiin sademetsien kaatamisesta karjan laiduntamista varten. Minulla oli ennestään tietoa palkokasvien terveysvaikutuksista. Minulla oli tietoa punaisen ja prosessoidun lihan terveysvaikutuksista. Minulla oli tietoa ympäristövaikutuksista. Ja olin opettanut usean vuoden ajan ravitsemustieteen kursseilla punaisen ja prosessoidun lihan vähentämisen tarpeesta, mutta en ollut oikeastaan tehnyt erityisiä muutoksia perheeni ruokailutottumuksiin. Häpeän tunne siitä, että tällä koulutuksella ja osaamisella en ole tehnyt kunnolla mitään konkreettisia muutoksia ruokavaliossa, sai tekemään päätöksen punaisen lihan syönnin lopettamisesta ja palkokasvien käytön lisäämisestä. Teinit ovat sitkeitä otuksia. Ja 2 vuoden ajan lähes päivittäin meitä vanhempia muistutetaan siitä, miten olisi hyvä, että tarjolla olisi kunnon lihaa, oikeaa ruokaa, miten suomalainen mies tarvitsee lihaa eläkseen ja miten isovanhemmat sentään ymmärtävät panostaa lapsenlapsiinsa tarjoamalla oikeaa lihaa. Toivon silti, että edes aikuisina mahdollisesti omien lastensa vanhempina lapsemme arvostaisivat tekemäämme valintaa. Yksi päätökseen vaikuttaneista tekijöistä, kun oli tulevien sukupolvien tulevaisuus. Ruoka ja syöminen on iloinen asia. Toivon, että te kuulijat mietitte ruokaa ja syömistä positiivisten tunteiden kautta. Ja mietitte, mitkä arvot ovat teille tärkeitä ja mitä mahdollisia muutoksia olisitte itse valmiita ruokavalioinne tekemään. Pienikin muutos yksilötasolla voi aikaansaada suuren muutoksen, kun muutoksen tekijöitä on tarpeeksi iso joukko. Sitten vielä, jos teillä jäi nyt kuulematta nämä alkusanani, niin voit tarkistaa, onko selaimesi mykistettynä. Vieritä tällöin selaimen sivupalkkia alaspäin, äänensäätimet ovat ruudun vasemmassa alareunassa. Ja onko ylipäätään kaiuttimet päällä ja äänenvoimakkuus riittävänä. Jos näilläkään ei ole mitään vaikutusta, niin voit laittaa meidän tekniselle tuelle WhatsApp-viestiä puhelinnumeroon 050-512-1861. Ravitsemuksessa tänä iltana ovat keskustelemassa ravitsemusepidemiologi tutkimuspäällikkö Satu Männistö, sosiaalipsykologian vanhempi yliopiston lehtori Hanna Konttinen ja kansanterveystieteen tutkija tohtori Elvira Lehto. Tervetuloa mukaan. Ensimmäisen luennon meille pitää Satu Männistö aiheesta palkokasvit uusissa pohjoismaisissa ravitsemussuosituksissa. Tervetuloa Satu, niin esittelen vähän sinua. Eli Satu on koulutuksellaan elintarviketieteiden tohtori, ravitsemustieteen dosentti ja hän työskentelee Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella tutkimuspäällikkönä. Työssään hän tutkii ja seuraa väestön ravitsemusta ja terveyttä. Erityisen kiinnostuksen kohteita hänellä on olleet vuosia jo lihavuus ja syöpien syyt ja niiden ehkäisy sekä tyypin 2 diabetes ja niiden taustalla vaikuttavat syyt ja miten näitä kansansairauksia voisi ehkäistä. Kuten meille ravitsemusihmisille on erittäin tuttua ja tiedämme sen, että Satun panos esimerkiksi noiden ja osaaminen noiden ravitsemustutkimusmenetelmien kehittämisessä on ollut kullan arvoista, koska ilman valideja menetelmiä kerätty tieto ei ole luotettavaa. Satu toimii myös valtakunnallisen ravitsemusneuvottelukunnassa, joten hän vaikuttaa omalla työllään myös ravitsemussuosituksiin. Tervetuloa Satu tänään tänne puhumaan. Kiitos. Hei vaan kaikille sinne ruutujen taakse.
Niin kuin äsken jo kuultiin, niin päivitetyt pohjoismaiset ravitsemussuositukset julkaistiin viime kesänä. Ja kun me Leg for Lifeissa tutkitaan palkokasveja, niin ajateltiin, että tämä syksyn seminaarisarja voitaisiin aloittaa sillä, että mitä siellä suosituksissa nyt lukee palkokasveista. Ja sitten mun esityksen lopussa mä näytän joitain tuloksia Leg for Lifeista tähän liittyen. Siellä pohjoismaisissa suosituksissa määritellään palkokasvit, eli mitä ne on. Suositusten mukaan, tai ne he käsittelevät siellä niitä herneinä, papuina, linsseinä ja soijana. Kun mä luin suositusten palkokasvilukua, niin opin itsekin, että maapähkinät oikeastaan kuuluisi tähän ryhmään, mutta ne on pistetty suosituksissa nyt pähkinät ja siemenet osastolle, mikä on varmaan ihan ok. Mutta sitten kahvi ja kaakaopapuja ei ole otettu leikkiin mukaan. Miksi me ylipäänsä puhutaan, Papu, näistä palkokasveista? Miksi ne kiinnostaa? No, ympäristöasiat on tuonut ne enemmän taas framille, johtuen siitä, että palkokasvit on siitä kiva kasvi, että kun niitä kasvatetaan, niin ne sitoo typpeä ilmasta niin, että ne voi käyttää sen sit hyväkseen. Ja tästä syystä niin kuin periaatteessa viljelyssä ei tarvitsisi käyttää typpilannoitteita. Ja sitten ne on hyviä kasviproteiinilähteitä, joilla voidaan korvata eläinkunnan proteiineja. Eli ne on tämmöisiä ruokavalion hyviksiä. Tässä me nähdään nyt tämän uusien suositusten kansi. Ja jokaisessa ravintoaineessa ja ruokaryhmässä on tämmöinen yhteenvetokuva, yhteenvetoteksti, ja sen jälkeen alkaa se varsinainen teksti siitä asiasta. Ja tässä te näette nyt palkokasvien tämän yhteenveto-osaston. Ja mitä nyt sanotaan, kuinka paljon ja miten meidän pitäisi palkokasveja syödä? No, täällä sanotaan vähän tälleen ympäripyöreesti, että merkittävä osa ruokavaliosta voisi sisältää palkokasveja. Sen takia, että niissä on hyviä ravintoaineita, proteiineja, rautaa, sinkkiä ja niin edespäin. Mutta kuten huomaatte, siinä ei ole tämmöistä määrällistä suositusta. Tällä kertaa suositusten tavoitteena oli, että myös kaikilla ruokaryhmillä olisi tämmöinen grammamääräinen suositusluku. Mutta palkokasveissa sitä ei ole. Ja lähinnä sen takia, että tutkimustieto on vielä niin vähän, että ei haluttu sitä antaa. No, mihin toi perustuu, toi äskönen? Siellä on esimerkiksi, siellä on viitteitä siellä palkokasviluvussa. Ja tällä kertaa, niin kuin aikaisemminkin, on tehty tämmöisiä systemaattisia katsauksia aiheista, joihin on haluttu perehtyä vähän tarkemmin. Ja nämä palkokasvit oli semmoinen aihepiiri, mistä tehtiin systemaattisia katsauksia. Ja tässä on nyt yksi näitä suosituksia varten tehty systemaattinen katsaus. Miten palkokasvit on yhteydessä sydän- ja verisuonitauteihin ja tyypin 2 diabetekseen? Ja yhteenvetona, siellä on kuvia ja taulukoita ja on haettu tutkimuksia tuolta kirjallisuudesta, mutta yhteenvetona tämä porukka, joka on kirjoittanut tämän artikkelin, summeeraa näin, että palkokasvien kulutus ei ole yhteydessä sydän- ja verisuonitautien eikä tyypin 2 diabeteksen riskiin. Mutta siinä on kaneettina väestöissä, joissa kulutus on pientä. Ja se johtuu siitä, että näitä tutkimuksia on oikeastaan tehty väestöissä, joissa kulutus on pientä. Mutta sitten ne kuitenkin löysi kirjallisuudesta, että palkokasvien kulutus oli näiden sairauksien yhteydessä näiden sairauksien riskitekijöihin, sokeri- ja rasva-aineenvaihduntaan. Ja tästä
kaikesta, mitä he pöyhivät kirjallisuudesta, niin yhteenvetona sanottiin, että palkokasvien kulutusta voidaan suositella lihan korvikkeena kestävässä ruokavaliossa sekä osana monipuolista ja terveellistä ruokavaliota sydän- ja verisuonitautien ja tyypin 2 diabeteksen ehkäisyyn. Mutta tosiaan siellä ei ole määritelty sitä suositusmäärää, ja tämä on nyt valtion ravitsemusneuvottelukuntahan asettaa sitten meidän omat kansalliset suositukset ja on nimittänyt nyt siihen ryhmän sitä tekemään. Ja tämä on ehkä yksi asia, mitä me voidaan miettiä täällä Suomessa, että pitäisikö jotain osviittaa antaa ihmisille. No sitten siellä suositustekstissä on maininta myös niin kuin syöpiin liittyen, mutta se menee sen kautta, että elintarvikkeet, niin kuin palkokasvitkin, jotka sisältää paljon kuitua, niin ne laskee esimerkiksi paksu- ja peräsuolen syöpää. Joten tämä oli tämmöinen pieni viittaus tuonne syöpäpuolelle. No sitten siellä puhutaan palkokasvien ympäristövaikutuksista. Esimerkiksi, että palkokasveilla sekä kotimaisilla että tuontituotteilla on pienemmät ilmastovaikutukset kuin esimerkiksi eri lihalajeilla. Ja sitten, että maailman soijatuotannosta suurin osa käytetään eläinten rehuksi. Kanat ja siat tykkää. No sitten, vaikka mä sanoin äsken, että lannoitteita ei ehkä tarvita, kun viljellään palkokasveja, niin sitten siellä lukee näin, että viljelykäytännöt määrittävät palkokasvien ympäristövaikutukset. Viljelyn mittakaava ja missä niitä viljellään ja mitä lajiketta viljellään. Ja on huomattu, että typpilannoitteita ja kasvinsuojeluaineita käytetään sadon lisäämiseen intensiivisissä laajamittaisissa soijan viljelyksillä. Ja sillä on sitten haitallisia vaikutuksia esimerkiksi luonnon monimuotoisuuteen. No sitten, mitä muut maat sanoo palkokasveista omissa ruokasuosituksissaan? Tällaisessa artikkelissa oli tutkittu vajaata 100 maata ja niiden ruokasuosituksia. Noin 40% oli suositeltu käyttötiheys. Ja se vaihteli 2 annoksesta viikossa 2 annokseen päivässä. Ja kun puhutaan USA:sta, niin mennään kuppeihin. Siellä on 1-3 kupillista viikossa riippuen energian tarpeesta. No sitten joka 4. suosituksessa oli suositeltu kulutusmäärä. Ja pienin näistä, mitä tässä tutkimuksessa käytiin läpi, oli Eestin suosituksissa. Siellä sanottiin, että 10 grammaa kuivattuja tai 30 grammaa tuoreita palkokasveja päivässä. Ja sitten suurimmat arvot oli 1 kupillinen keitettyjä palkokasveja päivässä. Esimerkiksi Kreikan ja Australian ruokasuosituksissa lukee näin. Useimmiten suositus oli 0,5 kupillista keitettyjä palkokasveja. Se 0,5 kupillinenkin on aika paljon, kun katsotte grammamäärää tuossa kalvon alapuolella. Tanska on ollut rohkelikko. Ne on vetässyt viime vuonna 100 grammaa päivässä omaksi suositukseen. Aika monet teistä on varmaan kuullut tästä planetaarisesta ruokavaliosta, joka julkaistiin Eat Lancet-komission toimesta 4 sitten. Ja siellä te näette tuon lehmän alla lukee legumes, niin tässä ruokavaliossa, joka edistää sekä ihmisen että planeetan terveyttä, suositeltiin 75 grammaa tai suositellaan 75 grammaa palkokasveja päivässä. Mä nostan tuolta, koska mä vähän myöhemmin puhun tuosta punaisesta lihasta. 14 grammaa päivässä punaista tai prosessoitua lihaa, se on siis 100 grammaa viikossa. Ja jos ottaa tuon väliin 0,2018, niin se on maksimissaan 200 grammaa punaista lihaa viikossa. Se on aika vähän. No sitten näihin pohjoismaisiin suosituksiin
tehtiin myös tämmöisiä taustapapereita. Yksi niistä on sellainen, missä on katsottu tämänhetkinen tilanne, että paljonko syödään ruokia ja kuinka paljon ravintoaineita saadaan Pohjoismaissa ja Baltian maissa. Ja täältä katsotaan nyt tuo vihreä rivi, palkokasvit, kuinka paljon tällä hetkellä syödään palkokasveja tai on edellisissä tutkimuksissa saatu selville, että kuinka paljon näitä syödään keskimäärin. Ja toi Suomi tuossa, meillä Suomessa me syödään noin 13 grammaa päivässä palkokasveja. No se on ehkä semmoinen 20-25 hernettä. Ja kun nähdään, niin tuolla Ruotsissa on aika sama se taso. Mutta sitten nämä rohkelikkot tanskalaiset, 1 gramma päivässä, ja ne vetäisi sinne suosituksiinsa 100 grammaa päivässä. On aika paljon tekemistä heilläkin. Sitten Islannissa, Norjassa ja Liettuassa ei ole löydetty tällaisia tutkimuksia. Latviassa on noin puolet Suomen määrästä ja Estoniassa vielä siitäkin vähemmän. Miten sitten maailmalla syödään palkokasveja? Te näette tuosta kartalta näitä paikkoja. Ja Intia on se maa, jossa syödään palkokasveja kaikkein eniten. Mutta myös sitten yllätys, yllätys, vaikka Yhdysvalloissa ja tuolla Brasiliassa tämä johtunee tästä meksikolaistyyppisestä ruokavaliosta, mihin palkokasvit ja pavut kuuluu. Sitten Keski-Afrikka, Lähi-Itä, sitten tuolla noita Indonesian saaria ja muita saaria Aasian ja Australian välissä. Ja sitten siellä pilkottaa Pohjois-Korea. Tässä on kuva niistä maista, niin kun suhteutettu tuohon 50 grammaan päivässä. Ja mä halusin näyttää tämän kalvon sen takia, että on siis mahdollista syödä enemmän kuin mitä suomalaiset syö. Esimerkiksi Vietnamissa, Uudessa-Seelannissa, Japanissa, Israelissa, jopa yhdistynyt kuningaskunta, siis tuolla Englannissa päin, ne melkein saavuttaa tuon 50 gramman rajan. Siellä ne aamupavut on mennyt kansaan perille ja ne on tottunut papuihin. Sitten tuo vihreä teksti tuolla alhaalla tulee syöpäpuolen papereista. Ja sekin oli ihan jännää, että näyttäisi siltä, että niissä maissa, missä syödään lihaa paljon, syödään palkokasveja vähän ja päinvastoin. No sitten vielä hiukan Leg for Life-tuloksia näihin asioihin liittyen. Tässä on Gradu-tuloksia. Siinä Gradussa tutkittiin FinRavintotutkimuksessa, niin kun laitettiin ihmiset palkokasvien suhteen järjestykseen ja sitten katsottiin, että millaista porukkaa on se, joka syö palkokasveja enemmän ja minkälainen niiden ruokavalio on suhteessa niihin, jotka ei syö ollenkaan tai syö tosi vähän. Ja näyttää siltä, että vanhemmat ihmiset, koulutetut ja ne, jotka on fyysisesti aktiivisia, niin ne syö palkokasveja Suomessa tällä hetkellä eniten. Ja palkokasvit näyttäisi olevan sellainen niin kuin markkeri oikeastaan hyvästä ruokavaliosta. Ne, jotka söi enemmän palkokasveja, niin niiden ruokavalio oli noin keskimäärin parempi. Niin ruokien suhteen ja sitten niistä ruuista saatiin hyviä ravintoaineita. Toi suola siellä pikkusen pilkottaa, että palkokasvien syöjät sai enemmän suolaa kuin muut. No sitten me korvattiin, sama FinRavintotutkimus, me korvattiin, tehtiin tämmöinen hypoteettinen analyysilaskelma, että jos korvataan kaikilta niiltä, joilla lihan kulutus on yli sen suositusrajan 500 grammaa päivässä, silloin oli, niin palkokasveilla. Tämä oli ensimmäinen skenaario. Sitten toinen skenaario oli toi Eat Lancet-raja, se ylinraja. Kaikki se liha, mikä meni yli 200 gramman viikossa, niin se korvattiin myös palkokasveilla. Ja sitten katsottiin, ajettiin uudestaan Fineli-ajot läpi, että mitä tapahtuu ravintoaineiden saannille. Ja oikeastaan hyvää tapahtuu. Et monet ravintoaineiden saanti, se nousi.
ja ei juurikaan tapahtunut ravintoaineiden saannin laskua. B12-vitamiini juu laski, koska sitä saadaan eläinkunnan tuotteista, mutta kun sitä saadaan niin paljon, niin se silti pysyy hyvällä tasolla. Tässä pitää muistaa, että tämä oli tämmöinen laskelma. Tässä ei huomioitu muita muutoksia ruokavaliossa. Että varmasti, jos näin radikaalia muutosta ruokavaliossa tehdään, niin jotain muutakin tapahtuisi niin kuin oikeassa elämässä. Tällaisia tutkimuksia on kansainvälisesti vähän, mutta ne mitä on, niin ne on, tulokset on hyvin samansuuntaisia. Mutta sitten meidän on hyvä muistaa, että tämä oli niinku keskimäärin aikuisilla. Et sitten pitää tutkia lisää eri väestöryhmiä. Löytyykö sieltä jotain ryhmiä, joissa voisi tapahtua ravintoaineiden saannissa jotain huonoakin. Lapset on tällaisia ja iäkkäämmät ihmiset on tällaisia. Me parasta aikaa katsellaan nyt työikäisiä versus ikäihmisiä. Ja niistä sitten tuloksia ehkä ensi vuonna. No sitten, me tehtiin väestötasolla tutkimusta. Sitten Anne-Maria Pajarin ryhmä Viikistä teki kokeellisen tutkimuksen miehille. Ja tätä ihan samaa. Ja jaettiin, siinä oli 102 miestä valikoitu tähän tutkimukseen. Ja ne jaettiin ne miehet kahteen ryhmään. Liharyhmään, jotka söi punaista lihaa sen määrän, mitä suomalaiset miehet tällä hetkellä lihaa syö, 760 grammaa viikossa. Sitten toinen porukka jaettiin vähän tämän Eat Lancetin mukaan, oli se 200 grammaa, sai maksimissaan syödä punaista ja prosessoitua lihaa. Ja sitten kaikki se ylimenevä osuus oli palkokasveja tai niistä valmistettuja tuotteita. Ja tavoitteena oli, että proteiinin saannissa ei ole näiden ryhmien välillä eroa, ja se toteutukin kivasti. Ja ihan sama kuin tuossa, mitä meidän väki tekee THL:ssä, niin täällä yliopiston puolella havaittiin, että tuo ruokavalio on ihan hyvä. Näytti siltä, että paino putoaa näillä papumiehillä ja kolesteroli laskee. Ja kuitu nousi ja myös se B12 laski, mutta sekin on edelleen hyväksyttävällä tasolla. Sitten ihan uusi tutkimus. Ihan sama havaittiin, että tämän muutoksenkin jälkeen herneet ja härkäpapupohjaiset elintarvikkeet takas ruokavaliossa riittävän aminohappojen saannin ja ne takas turvallisen luuston terveyden. Tässä oli vitamiini D:tä, fosforia, kalsiumia, lisämunuaishormoneja ja kaikkea, kilpirauhashormoneja ja muuta. Ja kaikki näytti olevan ok tämän koejakson jälkeenkin. No, vähän takaisin sinne pohjoismaisiin suosituksiin, että minkälaisia tutkimusaukkoja ne on kertonut siellä olevan suhteessa palkokasveihin. Tarvitaan lisää seurantatutkimuksia palkokasvien ja terveyden ja sairauksien välisistä yhteyksistä. Me tarvittaisiin laaja palkokasvien kulutusjakauma. Et nämä nykyiset tutkimukset on aika pienellä saantijakaumalla, että jos täällä on ne, jotka ei käytä ollenkaan, niin täällä on ne, jotka syö eniten. Ja kun me tarvittaisiin tällainen jakauma, silloin me löydetään helpommin yhteydet erilaisiin riskitekijöihin ja sairauksiin. No sitten ympäristövaikutuksista tiedetään liian vähän sekä kotimaisesta että ulkomaisesta tuotannosta ja sitten jalostettujen palkokasvituotteiden ympäristövaikutuksista. No sitten lopuksi mä haluan nostaa vielä suosituksista tämmöisen yleisen asian. Tällä kertaahan suosituksissa tapahtuu enemmän muutoksia kuin me ollaan näissä päivityksissä totuttu, mutta se perusviesti on ihan sama, tuttu ja turvallinen. Eli lisätään kasvikunnan tuotteita ja vähennetään eläinkunnan tuotteita. Kestävästi pyydetty ja kasvatettu kala on vähän osteessa.
Ja sitten tietysti herkut ja elintarvikkeet, joissa on paljon rasvaa, suolaa ja sokeria, niin niitä voi vähentää. Tämän kuvan tuo yläkerta, niin siihen löytyy terveys- ja ympäristöperusteita. Ympäristösyistä peruna on vähän niin kuin osteessa, saa syödä. Ja sitten siipikarjan lihaa, maksimissaan se määrä, mitä me nyt just syödään. Ja mieluummin ympäristön kannalta, mitä vähempi, sen parempi. Ja se sama lause lukee tuolla punaisen lihan ja lihavalmisteiden kohdalla. Innostutaan palkokasveista, ne on hyviä, terveellisiä ja ympäristöystävällisiä. Kiitos Satu selkeästä esityksestä, koska me tunnetaan jo aika pitkän ajan niin kun takaa, niin tiedän, että sinulla on hyvin tarkka tieto siitä, että mitä suomalaiset on syöneet vuosikymmenien ajan. Niin olisin tähän ensin, kun me varmasti käsitellään tänään vielä mitä tulevaisuudessa, niin olisin ensin halunnut vähän mennä taaksepäin ajassa. Et jos nyt sanoit, että noin keskimäärin 13 grammaa vuorokaudessa, niin onko tämä ollut tämä määrä niin kuin viimeisinä vuosikymmeninä samanlainen? Et onko se aina ollut se suomalaisten hernekeitto, mikä siellä on selittänyt, vai onko siinä tapahtunut muutoksia? No aika vähän on tapahtunut, että mehän syödään hernekeittoa ja pakasteherneitä, eli tähänkin voitaisiin vähän vaikuttaa, mutta me ollaan tehty Finravinnosta 20 vuoden ajalta trendejä, ja siellä kun mä eilen katsoin, niin se oli noin 2-3 kertaa enemmän me syödään nyt, mutta kun lähtötaso on niin kun ollut tosi pieni. Eli nousua on, mutta tekemistä piisaa. Selvä, kiitos. Tämä on tosi mielenkiintoinen. Me voidaan tästä jutella hetken päästä lisää, mutta sitä ennen meille esiintyy valtiotieteiden tohtori, sosiaalipsykologian dosentti Hanna Konttinen, joka työskentelee tällä hetkellä vanhempana yliopistonlehtorina valtiotieteellisessä tiedekunnassa Helsingin yliopistossa. Hannan erityisen kiinnostuksen kohteita yli viimeisen 15 vuoden ajan, niin ne on liittynyt syömiseen ja terveyden sosiaalipsykologiaan ja siihen, miten sosiaalipsykologiset taustatekijät vaikuttavat terveellisten ja kestävien ruokavalioiden valitsemiseen ja ylipäätään niiden noudattamiseen. Lisäksi Hannan tutkimusaiheisiin kuuluu myös se, miten sosiaalinen eriarvoisuus vaikuttaa terveyteen. Leg for Lifeissa Hannan vastuulla on palkokasvien hyväksyntään tai tutkimus palkokasvien hyväksyntään tai miten kuluttajat hyväksyvät palkokasveja ja miten niiden hyväksyttävyyteen yhteiskunnassa. Ole hyvä, Hanna. Yes, kiitos paljon Katja esittelystä. Ja tosissaan nimenomaan taustani on sosiaalipsykologiassa, eli käyttäytymis- ja yhteiskuntatieteissä, ja sitä kautta mulla just erityisenä kiinnostuksen kohteena on se, että millä tavalla, kun me halutaan lisätä palkokasvien käyttöä ruokavalioissa, niin miten me sitä pystytään nyt sitten käytännössä tekemään ja millaisia erilaisia esteitä ja mahdollisesti mahdollistavia tekijöitä siihen liittyy. Ja mun mielestä Katjan alustuksessa tulikin oikein hyvin esiin se, että teidän perheestä ja sun omista ajatuksista, että millä tavalla, mitä kaikkea voi liittyä siihen, että vaikka olisi kovasti tietoa ja halua lisätä palkokasvien ruokavalioon, niin mitä monenlaisia esimerkiksi miessukupuoleen liittyviä esteitä siellä voi tulla esiin tai muuhun tällaiseen niin kuin arkipäivän elämään liittyviä asioita. Ja siitä nyt sitten aasinsiltana tosissaan, eli keskityn tänään nyt erityisesti sukupuolten välisiin eroihin palkokasviasenteissa. Ja eli puhutaan toisaalta sekä esteistä että mahdollistajista. Ja tähän alkuun haluan tuoda esiin sellaisen asian, että
että vaikka puhun nyt tänään erityisesti naisista ja miehistä, niin sukupuoli on paljon moninaisempi asia myöskin. Mutta tässä esityksessä ei näiden aineistojen puitteissa, mitä me ollaan tässä analysoitu, ei ole mahdollisuutta mennä sen enempää tähän sukupuolten moninaisuuteen. Ja näytän siitä vähän tarkemmin tuossa myöhemmin, mutta haluan sen tässä alussa kuitenkin tuoda esiin. Ja ensin tähän alkuun niin muutama sana ihan yleisesti sukupuolesta ja ruoankulutuksesta. Eli esimerkiksi viimeisimmän FIN-ravintotutkimuksen perusteella ja myös monien muiden tutkimusten perusteella niin tiedetään hyvin, että naisten ruokavalio on usein lähempänä ravitsemussuosituksia kuin miesten. Ja esimerkiksi lihansyöntiin liittyen niin naisista 26% ja miehistä noin 79% syö punaista ja prosessoitua lihaa yli suositusten. Eli aika selkeä ero keskimäärin nähdään tässä lihankulutukseen liittyen miesten ja naisten välillä. Ja sitten taas toisaalta naiset syö keskimäärin enemmän vihanneksia, hedelmiä ja marjoja kuin miehet. Mutta sinänsä taas sitten palkokasveihin liittyen niin ei sitten kuitenkaan niin suuria sukupuolieroja olla havaittu. Eli viimeisemmässä FIN-ravintotutkimuksessa nähtiin, että sekä miehillä että naisilla palkokasvien kulutus on kyllä vähäistä, niin kuin hyvin tuli tässä sadunkin esityksessä eroon. Eli noin 12-13 grammaa päivässä, mikä tarkoittaa noin ruokalusikallista päivässä. Eli paljon on kyllä lisäämisen varaa, kun ajatellaan suomalaisten aikuisten palkokasvien kulutusta. Ja koska tänään tosissaan puhun nyt erityisesti sukupuolesta, niin sosiokulttuuriset tekijät on keskeisiä tässä. Ja ihan yleisesti on aina hyvä sanoa se ihan ääneen ja palauttaa mieleen, että ruoka ja syöminen ei ole meille pelkästään energian lähde tai ravintoaineiden lähde. Eli meillä ruokaan ja syömiseen liittyy valtava määrä erilaisia psykologisia, sosiaalisia, kulttuurisia merkityksiä. Ja ne vaikuttaa myös meidän päivittäisiin ruokavalintoihin ja miten helppoa meille sitten lopulta ehkä on tehdä muutoksia meidän ruokavalintoihin tai ruokatottumuksiin. Mä oon tähän ottanut muutamia esimerkkejä mediasta, eli enemmän tai vähemmän tuoreita otsikoita esimerkiksi Helsingin Sanomista, Yle Uutisista tai Iltalehdestä, missä näkyy aika hyvin tätä sukupuoleen liittyviä erilaisia, tai miten eri sukupuoliin, miehiin, naisiin kohdistuu hyvinkin erilaisia tällaisia normeja tai odotuksia ruokatottumuksiin liittyen. Ja yksi keskeinen tällainen normi on, että länsimaissa punainen liha ja sen syöminen yhdistyy maskuliinisuuteen, eli miehisyyteen, ja sitten taas toisaalta vihannekset ja hedelmät feminiinisyyteen. Ja siinä mielessä just voidaan sanoa myös, että eläimen liha ja sen syöminen symboloi meillä edelleenkin miehisinä, traditionaalisesti miehisinä pidettyjä ominaisuuksia, kuten valtaa, vahvuutta, voimaa. Ja sitä kautta onkin keskusteltu siitä, että itse asiassa tällaiset erilaiset sosiokulttuuriset normit voi toimia miehille esteinä ruokavalion muutoksessa kasvipainotteisempaan tai lihan syömisen vähentämisessä. Ja sen takia sitten me ollaan tässä Leg for Life-projektissa oltu nyt sitten erityisen kiinnostuneita menemään vähän tarkemmin tähän, millaisia eroja me voidaan havaita suomalaisten miesten ja naisten palkokasvien käyttöön liittyvissä aikomuksissa, asenteissa ja tarpeissa. Ja se, mihin tämän tyyppistä tietoa tarvitaan, että jos me halutaan yhteiskunnassa edistää eri väestöryhmien palkokasvien käyttöä, niin me tarvitaan tarkempaa tietoa tällaisista mahdollisista estävistä tekijöistä tai toisaalta sitten sellaisista mahdollistavista tekijöistä tässä käyttäytymisen muutoksessa. Ja sinänsä
nimenomaan just tähän niin kuin palkokasvien liittyen esteisiin ja mahdollistajiin ei lopulta ole niin paljon sitä, ainakaan nyt sitten vielä Suomesta, sitä tarkempaa tietoa. Ja siihen keskitytään nyt nimenomaan sukupuolittaisten erojen kautta tässä esityksessä. Ja tämä esitys pohjautuu erityisesti meidän Leg for Life-kuluttajakyselyyn, joka me toteutettiin verkkokyselynä kuluttajille syys-lokakuussa 2020. Ja tähän vastasi yhteensä noin 1000 vastaajaa. Tässä on, näette tuossa taulukossa, niin näitä kuvailevia lukuja tästä vastaajajoukosta. Ja tämä vastaajajoukko tosiaan aika hyvin vastasi sukupuolen, iän, ikäjakauman, sitten koulutusasteen ja myöskin asuinpaikkakunnan mukaan Suomen aikuisväestön jakaumaa. Ja sitten olen tuossa korostanut tuossa taulukossa sen, että tosissaan kun me kysyttiin sukupuolta, niin tässä kyselyssä kukaan vastaajista ei valinnut tätä muu vaihtoehtoa, eli siinä mielessä keskitytään nyt naisten ja miesten välisiin eroihin tämän kyselyn kautta. Ja ikäjakaumana on tosiaan sellainen 18-75 vuotta. Kaikista yleisin koulutusaste oli toinen aste, eli 51% vastaajista raportoi toisen asteen koulutuksen. Ja olen tähän myöskin nostanut esiin sen, että tässä kyselyssä ja sen tuloksissa näkyy myös se, että esimerkiksi tällainen kasvipohjaisten lihantapaan käytettävien tuotteiden käyttö oli melko harvinaista. Eli tässä tarkoitetaan nyhtistä, härkistä, soijaproteiinia, tämän tyyppisiä asioita. Ja nämä myöskin mainittiin esimerkkeinä vastaajille tässä kyselyssä. Eli tosissaan naisista 43% ja miehistä 48% raportoi, että he ei käyttänyt ollenkaan näitä tuotteita. Ja sitten toisaalta tuosta näkyy myös, että tässä aineistossa tai näiden vastaajien keskuudessa niin myöskin papujen, linssien ja herneiden käyttö oli melko vähäistä keskimäärin. Ja sen takia onkin nyt sitten kiinnostavaa katsoa vähän tarkemmin, että millaisia asenteita näiden vastaajien keskuudessa on palkokasveihin liittyen ja mitä asioita he mahdollisesti ajattelevat, että vois lisätä heidän palkokasvien ja kasviproteiinin käyttöä. Ja lähdetään liikkeelle siitä, että oltiin ihan aluksi yleensä kiinnostuneita siitä, että millaisia aikomuksia näiden vastaajien keskuudessa oli erilaisiin elintarvikkeisiin ja elintarvikeryhmiin liittyen. Ja tässä näkyy toisaalta pavut, linssit ja herneet ja sitten toisaalta kasvipohjaiset lihantapaan käytettävät tuotteet, härkis, nyhtökaura, soija, rouhe. Ja ehkä se, mihin ensimmäiseksi kiinnittäisin teidän huomion tässä, niin on se, että molempiin näihin elintarvikeryhmiin liittyen niin suurin osa vastaajista raportoi, että näiden, he arvioi tai uskoo, että näiden käyttö pysyy lähitulevaisuudessa heillä samana. Mutta että sitten jos vähän tarkemmin katsotaan näissä niitä sukupuolieroja, niin useammin naiset raportoi, että he uskoivat, että papujen, linssien ja herneiden käyttö lisääntyy lähiaikoina. Ja sitten taas toisaalta näiden kasvipohjaisten lihantapaan käytettävien tuotteiden kohdalla, niin siellä taas sitten useammin miehet raportoi, että he uskoo, että näiden tuotteiden käyttö vähenee lähitulevaisuudessa. Ja tämä kuvastaa nyt selvästi tällaista naisten positiivisempaa suhtautumista tähän tulevaisuuden palkokasvien kuluttamiseen ja muiden kasviproteiinien kuluttamiseen. Ja kirjallisuudessa on aika paljon tutkittu kasviproteiinin kuluttamiseen liittyviä erilaisia esteitä, mitä ihmiset kokee esteitä tähän kulutukseen liittyen. Ja me ollaan aiemmin tästä samasta kyselystä tutkittu ja julkaistu sitä, että miten eri väestöryhmät ja kokee näitä esteitä palkokasvien ja niistä valmistettujen tuotteiden
käyttöön liittyen. Ja se, mitä me sukupuoleen liittyen tästä esimerkiksi ollaan havaittu, on se, että naisilla ja miehillä korostuu siellä samat kolme keskeistä palkokasvituotteiden käyttöä rajoittavaa tekijää. Eli kallis hinta, epämiellyttävä maku ja tuotteiden tuntemattomuus. Ja tässä mun mielestä on tavallaan kiinnostavaa myöskin se, että nämä on myöskin hinta ja maku on esimerkiksi ihan sellaisia meidän valtavan määrän tutkimusten mukaan meidän sellaisia keskeisempiä päivittäisiin ruokavalintoihin vaikuttavia tekijöitä. Eli sinänsä on hyvin loogista, että nämä myös nyt korostuu tässä rajoittavina tekijöinä. Mutta että tietysti sitten niin kuin vielä esimerkiksi palkokasvituotteisiin voi joskus liittyä sellaisia, että on esimerkiksi tullut vastaan tuotteita, missä on kovinkin karvas maku ja se ei ole sitten välttämättä ollut siihen omaan makuun sopiva. Mutta lähdetään sitten katsoa vielä vähän tarkemmin erilaisia asenteita ja mielikuvia palkokasveihin elintarvikkeina liittyen. Tässä näette, että millaisia asioita me kysyttiin vastaajilta. Eli me oltiin kiinnostuneita, että kokeeko he palkokasvit terveellisinä, ympäristöystävällisinä, yleensä myönteisiä mielikuvia herättävinä, sellaisina, että ne saa olon kylläiseksi, on maukkaita, on suutuntumaltaan miellyttäviä, toisaalta aiheuttaa vatsavaivoja tai on työläitä valmistaa. Ja se, miksi mä näytän myöskin nämä kysymykset tällä tavalla hyvin yksityiskohtaisesti, on se, että kun me tutkitaan asenteita, niin on myös tosi oleellista, miten me kysytään niitä asenteita, koska se vaikuttaa hyvin paljon siihen, millaisia vastauksia me saadaan. Niin sen takia mä tässä esityksessä myös koko ajan näytän aika tarkasti, että miten me ollaan asioita kysytty. No yksi sellainen varmasti yleishavainto tästä kuviosta on se, että yleisesti ottaen naiset suhtautu myönteisemmin palkokasveihin elintarvikkeina. Mutta tuolta sitten niin kuin selkeästi palkokasvien terveellisyys ja ympäristöystävällisyys on mielikuvia, jotka molemmilla sukupuolilla nousee sieltä esiin. Naisilla tosin vähän enemmän keskimäärin. Sitten toisaalta sieltä kuitenkin, jos katsotaan vähän tuonne toiseksi viimeiselle riville tässä kuviossa, niin naiset oli myöskin niitä, jotka keskimäärin koki, että palkokasvit aiheuttaa vatsavaivoja. Eli he koki näin keskimäärin enemmän. Mutta sitten vielä se, missä nyt oli kaikista suurin sukupuolten välinen ero, on tämä, minkä mä olen tässä kuviossa korostanut. Eli saavat olon kylläiseksi. Ja tässä oli selkeä ero, että miehet harvemmin kuin naiset koki, että palkokasvit tuottaa kylläisyyttä. Ja katsotaankin sitä kysymystä vielä vähän tarkemmin. Elikkä tässä näkyy nyt sitten sukupuolittain nämä kaikki eri vastausvaihtoehdot. Ja siellä on nyt ihan selvät erot, että jos noin 30% naisista on ollut hyvinkin samaa mieltä, täysin samaa mieltä siitä, että palkokasvit saa olon kylläiseksi, niin vastaava prosenttiosuus on miehillä 13%. Ja sitten taas tuolla asteikon toisessa päässä, niin esimerkiksi noin 15% miehistä on ollut jokseenkin eri mieltä siitä, että palkokasvit saa olon kylläiseksi, kun taas sitten vaan 6% naisista. Eli tämä voisi nyt olla yksi aika sellainen selkeä este keskimäärin miesten keskuudessa palkokasvien kulutuksen lisäämiselle. Eli niitä ei nyt sitten yhtä usein kuin naiset, niin ei koeta tavallaan tällaista kylläisyyttä tuottavaksi elintarvikkeeksi. Ja varmasti voidaan tästä vielä tämän illan aikana jutella vähän tarkemminkin. Sitten mennään vielä sellaiseen tulokseen, missä me nyt sitten haluttiin ihan lähteä vähän niin kuin laajemminkin kartoittamaan erilaisia, miten ihmiset kokee, että miten erilaiset tekijät saattaisi lisätä heillä palkokasvien ja niistä valmistettujen tuotteiden käyttöä heidän omassa ruokavaliossaan. Ja näette nämä kaikki 15 eri tekijää, jotka me kysyttiin tässä kyselyssä.
Ja nämä, täällä on alempaa hintaa, kotimaisuutta, parempaa suutuntumaa, parempi maku, eli paljon tällaisia niin kuin näihin elintarvikkeisiin liittyviä ominaisuuksia, mutta sitten ollaan kysytty ihan enemmän tällaiseen vähän ruokaympäristöönkin, parempi tarjonta ravintoloissa tai sitten ehkä tällaiseen keskustelu- tai normatiiviseen ympäristöön liittyen, kuten julkinen keskustelu kasviproteiinien myönteisistä vaikutuksista. Ja se, mitä tässä kuviossa nyt tarkemmin ottaen näkyy, niin näkyy aina sukupuolittain ne prosenttiosuudet, ketkä on kokenut, että tämä kysytty tekijä olisi sellainen, joka voisi lisätä palkokasvien käyttöä heidän ruokavaliossaan. Ja taas aika selkeä havainto tästä kuviosta on se, että useammin naiset on nimennyt tai raportoinut nämä eri tekijät lisääviksi. Ja jos katsotaan sitten vielä vähän tarkemmin, erityisesti nyt mitkä on ollut 5 eniten lisääväksi tekijäksi koettua sukupuolittain, niin nähdään, että siellä on osittain täysin samoja asioita ja sitten muutama sellainen, joka selvästi enemmän nousee toisaalta naisilla ja toisaalta miehillä. Eli siellä nyt sinänsä alempi hinta, parempi maku, reseptit ja käyttöideat paketeissa, netissä, mainoksissa ja tuotteen kotimaisuus. Ne on kaikki sellaisia, jotka on näissä niin kuin 5 keskeisimmän lisäävän tekijän joukossa molemmilla sukupuolilla. Mutta sitten koostumus, joka ei aiheuta vatsavaivoja, niin se on selkeästi naisilla korostuu enemmän kuin miehillä tällaisena lisäävänä tekijänä. Ja sitten ehkä siellä nyt sitten sellainen toiseen suuntaan oleva selkeämpi ero on se, että sit miehillä on korostunut tämä parempi suutuntuma lisäävänä tekijänä kuin naisilla, mutta jos katsoo sitten ihan näitä prosenttiosuuksia, niin toki siellä naisilla on jopa vähän isompi prosentti. Mutta että vielä ennen kuin vedetään yhteen, niin haluan vielä tällaisen niin kuin yhden kanssa yhden niin kuin melko ehkä konkreettisen asian esittää siihen, että millaisia erilaisia mahdollisia meidän miehuuteen, naisuuteen ja näihin liittyviin normeihin ja odotuksiin liittyviä tällaisia asioita voi kietoutua. Eli me kysyttiin myöskin ihan suoraan vastaajilta sitä, että mitä mieltä hän on siitä, että palkokasveista valmistettujen elintarvikkeiden tulisi muistuttaa mahdollisimman paljon lihaa, eli tarkemmin ottaen jäljitellä lihan makua ja rakennetta. Ja tässä nyt sinänsä näkyy hyvinkin se niin kuin sellainen odotettu sukupuoliero, että useammin miehet raportoi, että tämä olisi heille, että he kokee tämän asian tärkeäksi. Ja tässä nyt tietysti on aika sellainen selkeä linkki siihen lihan linkittymiseen miehuuteen ja ehkä resonoi myös siihen Katjan alun esimerkkiin heidän perheestään. Ja jos nyt sitten vielä hetki vedetään yhteen, että mitä eri asioita nyt sitten meillä tästä Leg for Lifein kuluttajakyselystä on näyttäytyy sukupuolittain ja mitä mahdollisia sukupuolieroja me ollaan sieltä tähän mennessä havaittu. Meillä on aika paljon vielä lisää tässä työtä katsoa näitä tarkemmin, mutta kuitenkin mitä me ollaan tähän mennessä havaittu, niin tavallaan aika selkeää oli se, että suurempi osa naisista kuin miehistä usko palkokasvien käyttönsä lisääntyvän lähitulevaisuudessa. Ja toki siis siihen nähden, että meillä on kuitenkin olisi aika suuri tarve lisätä suomalaisten ruokavalioihin palkokasvia, niin sinänsä ehkä yksi kanssa huomionarvoinen asia tässä on, että yleisesti ottaen aika moni raportoi, että ei usko käytön lisääntyvän lähitulevaisuudessa. Ja selkeä tulos oli se, että miehet suhtautuivat naisiin kielteisemmin palkokasveihin ja siellä korostunut erityisesti tämä kokemus palkokasvien täyttävyydestä. Ja sitten toisaalta voi ajatella myös, että tämä naisten myönteisempi asennoituminen näkyy sitten näissä
heidän arvioissa käyttöä lisäävistä tekijöistä. Ja sitten, niin kuin äsken näytin, niin palkokasvituotteiden lihankaltaisuus oli tärkeämpää miehille kuin naisille. Ja kun me ajatellaan sitten palkokasvien käytön lisäämisen edistämistä yhteiskunnassa, niin tässä on niin kuin aika tällaisia ehkä konkreettisiakin asioita asenteissa ja aikomuksissa ja niiden sukupuolieroja, jotka tulisi huomioida sitten, kun me suunnitellaan erilaisia toimia, miten palkokasvien käyttö voisi lisääntyä suomalaisten ruokavalioissa. Ja ehkä vielä ihan sellaisena hyvin muutamana konkreettisena yhteenvetona, että näiden tulosten mukaan niin selkeästi kyllä tarvitaan monipuolisesti erilaisia palkokasvielintarvikkeita, jotka on toisaalta hinnaltaan saavutettavissa eri kuluttajaryhmille. Ne on hyvänmakuisia, kotimaisia, koetaan täyttäviksi ja tämä korostuu erityisesti miehillä ja vatsaystävällisiä ja tämä korostuu erityisesti naisilla. Kiitos. Tässä oli mun alustus tältä päivältä. Kiitos Hanna hienosta asenneilmapiirin kartoituksesta. Tämä luotaisi tämä sun esitys aika hyvin sen, että minkälaisia eroja meillä on sukupuolten välillä. Kun tuntuu, että kuitenkin näistä kasvisruokavalioista ja palkokasvien kulutuksesta on jo puhuttu useamman vuoden ajan, vai onko se sitä vaan, että itse on tietynlaisessa kuplassa koulutustaustasta johtuen. Niin miten pohtisit tässä nyt lyhyesti, me voidaan sitten jatkaa vielä siinä keskusteluosuudessa, jolloin me otetaan myös niin kuin yleisökysymyksiä siihen mukaan. Niin miksi se on niin, että kasvisruokavalioihin edelleenkin liittyy ennakkoluuloja, ja etenkin niitä ennakkoluuloja on miesten keskuudessa? Niin, kyllä se niin kuin tavallaan, niin kuin mä tuossa esityksessäkin toin esiin, niin se, että miten kuitenkin tämä meidän syöminen ja ruokatottumukset linkittyy sukupuolirooleihin ja niihin liittyviin normeihin ja odotuksiin. Ja siellä niin kuin kuitenkin tulee vahvasti sitä lihan linkitystä miehisyyteen. Ja sitten mutta tietysti voi olla myöskin niin kuin välillä meidän sellainen ihan se, että mihin me ollaan totuttu. Ja se, että mitä sieltä meidän lapsuudesta nousee, mitkä on yleensä niitä meidän ruokatottumuksia. Ja sitten toisaalta kyllä mä näen, että joskus voi niin kuin tällaiset kiireisen elämän rytmiin liittyvät asiat ja sellaisia, että onko silloin riittävästi tietoa siitä, että mikä olisi sellainen hyvin helposti ja nopeasti valmistuva kasvisruoka, jotka esimerkiksi koko perhe kokee täyttäväksi ja niin kuin sellaiseksi hyväksyy sen. Mutta varmasti siis hirvittävän monta asiaa tähän lopulta linkittyy. Pengotaan sitten tuossa lopussa vähän niitä asioita, mitä sinne taustalle linkittyy, kun otetaan sellainen yhteinen keskustelu. Mutta nyt meillä seuraavana on vielä Elvira Lehdon esitys otsikolla Miten kuluttajien arvot ohjaavat ruokavalintoja? Filosofian tohtori Elvira Lehto, hän työskentelee tällä hetkellä elintarvike- ja ravitsemustieteen osastolla ja sosiaalipsykologian laitoksella Helsingin yliopistossa. Elviran kiinnostuksen kohteina ovat erityisesti olleet sosioekonomiset terveyserot. Ja jo väitöstutkimuksissaan Elvira Lehto selvitti, mitkä tekijät voivat selittää sukupuolesta ja sosioekonomisesta taustasta johtuvia eroja lasten hedelmien ja kasvisten kulutuksessa ja niissä, miten lapset niistä ylipäätään pitävät. Mutta tällä hetkellä Elviran tutkimusaiheena on ympäristökestävään syömiseen liittyvät psykososiaaliset tekijät ja miten ne siellä taustalla vaikuttavat. Mutta ole hyvä Elvira, nyt on sinun vuorosi pitää vielä tämän iltaisen webinaarin viimeinen esitelmä. Kiitoksia Katja. Elikkä perehdytään vähän arvojen yhteyteen ruokavalinnoissa ja lyhyesti siitä, mitä arvot ylipäänsä on. Schwarzin arvoteoria ajattelee arvoja suhteellisen pysyvinä, elämää ohjaavina periaatteina.
Ja ne on siis tämmöisiä päätöksenteon, asenteiden ja käyttäytymisen taustalla vaikuttavia tekijöitä. Schwarzin arvoteoria on identifioinut 10 yleisluontoista arvoa. Ja tämä yleisluontoisuus tarkoittaa nimenomaan sitä, että ne on aika tämmöisiä abstrakteja ja ne ei ole kontekstisidonnaisia, vaan ylipäänsä elämän tämmöisiä tausta-arvoja ja periaatteita. Ja se yleisluontoisuus voidaan ajatella myös vähän siltä kantilta, että ne on hyvin samaan tapaan ymmärrettävissä erilaisissa kulttuureissa ympäri maapallon. Ja nämä 10 arvoa voidaan esittää tämmöisen ympyrän malliin laitettuna. Eli se tarkoittaa, että vierekkäin ympyrän eri segmenteillä olevat arvot, niin ne on myös sisällöllisesti lähellä toisiaan. Ja sitten ympyrän toisella puolella olevat arvot, niin ne on sitten myös aika lailla sisällöllisesti vastakkaisia, välillä jopa niin kuin toisensa poissulkevia sitten nämä eri puolilla olevat arvot. Eli jos tästä katsoo nyt vaikka ylhäällä oikealla on universalismi, niin se on hyvin lähellä hyvin tahtoisuutta ja itseohjautuvuutta, mutta vastakkainen arvo vallalle ja aika kaukana myös turvallisuudesta ja suoriutumisesta. Mä nostan tässä muutamia näistä arvoista vähän tarkempaan tarkasteluun. Nämä on meidän tutkimuksen kannalta ollut tärkeitä ja sitten sen takia myös, että ne voi olla vähän vaikeampi ymmärtää. Et jos katsotaan ihan tuolta alhaalta, vasemmalta siellä on valta, suoriutuminen, ylhäällä virikkeellisyys ja itseohjautuvuus. Ne on ehkä tämmöisiä niin kuin selkeitä ymmärtää. No siellä vasemmalla on myös hedonismi, mikä pitää sisällään sen, että ihminen arvostaa mielihyvää, elämästä nauttimista ja itsensä hemmottelua. Tuolla ylhäällä oikealla oli tämä universalismi. Ja se tarkoittaa, että ihminen arvostaa tai pitää tärkeänä laajakatseisuutta, sosiaalista oikeudenmukaisuutta, tasa-arvoa, maailman rauhaa, kauneuden maailmaa, yhteyttä luontoon, kypsää elämänymmärrystä tai viisautta ja ympäristön suojelemista. Sen vieressä on hyvän tahtoisuus. Siinä keskeisiä on auttavaisuus, rehellisyys, anteeksiantavuus, vastuullisuus ja luotettavuus. Sitten siinä vaaleankeltaisella segmentillä siinä on rinnakkain yhdenmukaisuus ja perinteet. Ja se tarkoittaa, että ne on kyllä kumpikin sijoittuu hyvän tahtoisuuden ja turvallisuuden väliin, mutta riippuen tutkimuksista, niin välillä toinen on vähän lähempänä hyvän tahtoisuutta tai turvallisuutta ja välillä sitten toisinpäin. Eli sen takia ne esitetään tähän niin kuin samaan segmenttiin kuuluvaksi, vaikka ne ovatkin erillisiä arvoja. Eli yhdenmukaisuudella tarkoitetaan sitä, että ihminen arvostaa velvollisuuden tuntoisuutta, itsekuria, kohteliaisuutta, vanhempien ihmisten kunnioittamista. Ja perinteet puolestaan pitää perinteiden kunnioituksen lisäksi sisällä sellaisia asioita kuin nöyryyden, hurskauden, oman elämänosan hyväksymisen arvostamista. Ja turvallisuus, siellä on paitsi perheen ja kansallinen turvallisuus, niin ylipäänsä yhteiskunnallinen järjestys, puhtaus ja palvelusten vastavuoroisuus. No, tässä oli nämä 10 eri arvoa ja miten ne sijoittuu niin kuin suhteesta toisiin arvoihin. Niitä voidaan hieman vetää myös tälleen yhteen, eli ajatella 4 dimensiona, jotka 2 on aina toisilleen vastakkaista. Eli tuolla alhaalla keltaisella oli nämä turvallisuus, yhdenmukaisuus, perinteet. Ne kuvaa tämmöistä säilyttämisen halua. Ja niille sitten vastakohtana on tuolla ylhäällä vasemmalla muutosvalmius, eli pitää sisällään itseohjautuvuuden, virikkeellisyyden ja hedonismin. Sitten tämä vihreä segmentti, niin siellä oli universalismi ja hyväntahtoisuus, mitä voidaan ajatella tämmöisen itsensä ylittämisen arvoina. Niistä on joskus puhuttu myös vähän altruismin arvoina. Ja niille vastakkaisena oli sitten alhaalla toi valta, suoriutuminen ja hedonismi. Ja huomataan, että tuo hedonismihan on vähän sijoittuu sekä muutosvalmiuteen että itsensä korostamiseen. Se luetaan kyllä nykyään enemmän tuohon muutosvalmiusarvoihin, mutta hedonismi, niin siinä on pieni tuommoinen itsensä keskittymisen aspekti, joten sen takia se on niin kuin hyvä esittää niin, että siinä on hieman vielä tätä itsensä korostamisen puolta. No miten nämä arvot sitten liittyy ruokavalintoihin?
Aiemmassa tutkimuksessa on huomattu, että valta ja itsensä korostamisen dimensio, mikä piti siis vallan lisäksi sisällään myös tämän suoriutumisen, niin ne on yhteydessä runsaampaan punaisen lihan kulutukseen. Sitten taas niitä vastapäätä siinä ympyrällä olleet arvot universalismi ja itsensä ylittämisen dimensio, missä oli siis universalismin lisäksi hyvän tahtoisuusarvo, niin ne on yhteydessä vähäisempään punaisen lihan kulutukseen. No, Leg for Life-hankkeessa me oltiin kiinnostuneita tietämään, että miten arvot olisi yhteydessä palkkokasvien ja kasviperäisten lihantapaan käytettävien tuotteiden kulutukseen. Ja Hanna kertokin jo vähän, että miten nämä kasviperäiset lihantapaan käytettävät tuotteet oli määritellyt tämmöisiin niin kuin ihan valmiina tuotteina tai tuoteniminäkin. Ja mä puhun ihan vaan lyhykäisyydessään kasviperäisistä lihankorvikkeista nyt, kun esittelen tuloksia. Kyseessä on tosissaan sama tutkimus, mistä Hanna kertoi, eli kuluttajakysely oli vuonna 2020 ja siihen osallistui 1000 suomalaista aikuista. Ruoankäyttöä tutkittiin ruokafrekvenssikyselyn avulla. Näytän kohta sitten ne ryhmät, mitä katsottiin, mutta siellä oli erikseen palkkokasvien kulutus, kasviperäisten lihankorvikkeiden kulutus ja sitten niille vähän niin kuin vastaparina niin punaisen lihan kulutus. Arvoja kartoitettiin tämmöisellä lyhyellä Schwarzin arvokyselyllä. Siitä on tuossa kuvakaappaus siitä osasta kyselylomaketta, eli siinä oli niin kuin jokaisella rivillä yksi arvo ja sulkeessa sitten, mitä se pitää sisällään. Ja vastaajia oli pyydetty arvioimaan, miten tärkeinä elämääsi ohjaavina periaatteina pidät seuraavia arvoja. Asteikko vaihteli 0, eli arvo on periaatteideni vastainen, 1, arvo ei ole minulle tärkeä, ja siitä aina 8 asti, eli arvo on ylivertaisen tärkeä. Tässä alhaalla on viite meidän artikkeliin, joka julkaistiin tänä vuonna. Siellä on tarkemmat tilastoestimaatit sitten näistä tuloksista, mutta tässä näytän ensin arvojen suhteen nämä tulokset. Eli tärkeysjärjestyksessä, mitä vastaajat pitivät tärkeimpinä arvoina, eli mitä isompi laatikko, sitä tärkeämmänä pidettiin. Eli siellä eniten arvostettiin turvallisuutta, hyvän tahtoisuutta, yhdenmukaisuutta, itseohjautuvuutta, universalismia. Vähän vähemmän sitten siellä perinteet, hedonismi ja virikkeellisyys, vähiten arvostettiin suoriutumista ja valtaa. Ja tässä haluan oikeastaan nostaa vielä tämän universalismin esiin, koska tämä kuva kuvaa siis koko otosta. Mutta sitten miehet ja naiset erosivat toisistaan siinä, kuinka tärkeänä ne piti universalismia. Eli naisilla universalismi oli 4. sijalla, itseohjautuvuus oli naisille siis vähemmän tärkeää kuin universalismi, ja miehet arvosti perinteitä enemmän kuin universalismia, eli miehillä universalismi oli vasta 6. sijalla. No, tässä on nyt sitten, miten me tätä ruoankulutusta katsottiin. Eli toisaalta katsottiin sellaista ryhmää, joka käytti punaista lihaa vähintään 5 kertaa viikossa. Heitä oli semmoinen 1/3 näistä vastaajista. Ja sitten vähän just vastinparina nämä ihmiset, jotka käytti harvemmin kuin kerran kuukaudessa palkokasveja, myös melkein 1/3 vastaajista. Ja sitten se ryhmä, joka ilmoitti, että he ei käytä laisinkaan kasviperäisiä lihankorvikkeita. Ja heitä oli melkein 1/2 vastaajista. Arvojen ja ruoankulutuksen yhteydet on esitetty tässä siten, että mustalla nuolella esitetään positiivinen yhteys arvojen ja ruoankulutuksen välillä. Ja sitten tämmöinen punainen katkoviiva esittää negatiivisen yhteyden. Ja jos arvot ei ole yhteydessä ruoankulutukseen, minkäänlaista viivaa ei ole tähän piirretty. Eli kuviota voi tulkita niin, jos katsotaan vaikka punaista lihaa, niin se, että arvostaa paljon turvallisuutta, perinteitä ja hedonismia, niin on luultavammin sitten siinä ryhmässä, joka kuluttaa paljon punaista lihaa. Jos taas pitää universalismia tärkeänä, niin luultavimmin kuluttaa vähemmän punaista lihaa. Palkokasveihin tai palkokasvien vähäiseen kulutukseen oli yhteydessä oikeastaan vain se, että arvostaa hedonismia tai pitää hedonismia tärkeänä.
Jos taas pitää universalismia tärkeänä, niin mitä luultavimmin kuluttaa palkkokasveja sitten vähän useammin. Tulokset kasviperäisten lihankorvikkeiden suhteen oli aika lailla samat kuin tämä punaisen lihan suhteen, mutta vastakkaiset. Eli jos pitää perinteitä ja hedonismia tärkeänä, niin luultavasti ei käytä kasviperäisiä lihankorvikkeita. Sen sijaan universalismin ja virikkeellisyyden arvostaminen niin tarkoittaa, että luultavasti käyttää edes jonkun verran kasviperäisiä lihankorvikkeita. No, tässä oli esitetty nämä yhteydet ruoankulutukseen niin kuin yksitellen näiden arvojen mukaan, mutta meillä kaikillahan on varmasti monet arvot tärkeitä, eli ei ole niin, että pidetään vain yhtä arvoa tärkeänä ja ei välitetä näistä muista. Sen takia me katsottiin myös erilaisia arvoprofiileja, mitä aineistosta on löydettävissä. Me pystyttiin tilastollisin menetelmin tunnistamaan 5 eri kuluttajasegmenttiä tai ryhmää, joilla on hyvin erilaisia arvoyhdistelmiä. Ja mä tässä esimerkinomaisesti näytän 2 näistä ryhmistä. Eli säilyttäjäksi nimetty ryhmä, heitä oli 17% vastaajista, ja universalisteiksi nimetty ryhmä, heitä oli 5% vastaajista. Ja jos katsotaan tuota tutka- tai hämähäkin seittikuviota, niin sitä voi lukea sillä tavalla, että esimerkiksi tämä säilyttäjä, se on tässä tämmöisellä kelta-oranssilla, ehkä vihertävälläkin, niin merkitty, eli nämä pisteet, mitä lähempänä arvojen kohdalla olevat pisteet, on tuota, niin kuin kuvion ulkoreunaa, sitä tärkeämpänä tämmöisiä arvoja pidettiin. Eli säilyttäjille erityisen tärkeitä arvoja oli hyvän tahtoisuus, perinteet, yhdenmukaisuus ja turvallisuus. No, universalistit ei eronnut säilyttäjistä sen suhteen, että he arvosti ihan yhtä lailla tuota hyvän tahtoisuutta. Mutta se, mikä oli suurin ero, oli se, että universalistit sai tosissaan korkeimmat pisteet universalismin arvostamisesta sekä itseohjautuvuuden ja hedonismin arvostamisesta. Ja esimerkiksi perinteet ei ollut universalisteille lainkaan tärkeitä. Ja minkä takia halusin nostaa nyt niin kuin esimerkkinä just nämä 2 ryhmää esiin, niin oli se, että nämä säilyttäjät oli se ryhmä, joka söi eniten punaista lihaa, ja universalistit puolestaan sitä ryhmää kuvasi vähäinen punaisen lihan syönti. Siellä oli myös pieni ero kasviperäisten lihankorvikkeiden kulutuksessa siten, että universalisteihin verrattuna säilyttäjät söi harvemmin punaista lihaa. Tätä kasviperäisiä lihankorvikkeita. Näin. Ja nämä arvoprofiilit tosissaan näytin sen takia, että kun katsottiin arvoja yksitellen, niin hedonismihan oli yhteydessä runsaampaan punaisen lihan kulutukseen. Kuitenkin tällä tavalla, kun hedonismi yhdistyi universalismiin ja itseohjautuvuuteen, niin yhteys punaisen lihan kulutukseen oli siis negatiivinen, eli universalistit arvostaen universalismia, itseohjautuvuutta ja hedonismia, niin söi vähemmän punaista lihaa. Ja yhteenvetona voidaankin sanoa, että erittäin tärkeänä näyttäytyy tämä universalismiarvo, ja sen lisäksi myös säilyttämisarvot oli merkittäviä ruoankulutuksen selittäjiä. Aiemmasta tutkimuksesta poiketen, niin me ei löydetty yhteyttä itsensä korostamisen arvojen ja ruoankäytön välillä. Myöskään hyvän tahtoisuus ei näyttäytynyt merkittävänä, ainakaan niin kuin odotetusti merkittävänä ruoankäytön selittäjänä. Sehän on usein universalismin kanssa ollut tässä itsensä ylittämisen dimensiolla ja silloin yhteydessä tosissaan muun muassa vähäisempään punaisen lihan kulutukseen. No, näiden tulosten pohjalta voidaankin miettiä, että pitäisikö viestiä palkkokasvien ja kasviperäisten lihankorvikkeiden eduista pystyä kohdentamaan, tavoittamaan paremmin niitä, jotka arvostaa perinteitä, turvallisuutta ja hedonismia. Ja pohjaten aiempaan tutkimukseen, niin voikin kysyä, että onko viestin kehystämisen eli framing ja sisällön vaikutus myös riippuvaista arvoista. Itsensä korostamista arvostavilla on aiemmassa tutkimuksessa huomioitu, että eli itsensä korostaminen oli tämä vallan ja suoriutumisen arvostaminen,
niin tällaiset ihmiset, jotka itsensä korostamisarvoja pitää tärkeinä, niin heille viesti kollektiivisesta ympäristövastuusta muutti asenteita negatiivisemmaksi lihansyöntiä kohtaan. Eli jos mietitään sitten just nämä universalismia ja hyvän tahtoisuutta arvostaneet, eli itsensä ylittämistä arvostavat, niin heille tämmöinen niin kuin yksilön vastuuta korostava viesti niin puolestaan muutti näitä asenteita negatiivisemmaksi lihansyöntiä kohtaan. Nämä itsensä korostamista arvostavilla, niin heille näytti olevan myös tärkeämpää, kun että korostetaan lyhyen aikavälin hyötyjä, kun mietitään tämmöistä ympäristökestävää syömistä. Ja oikeastaan tämä, mitä näytin tai kerroin, että naisille universalismi oli tärkeämpää kuin miehille, niin siinä voi myös miettiä, että pitäisikö sukupuoliero huomioida myös arvojen suhteen. Eli tavoittaako esimerkiksi tämmöinen ympäristö eduista puhuminen yhtä lailla sitten miehiä kuin naisia. Ja tässä on meidän tämä artikkeli ja se löytyy netistä ja haluaisin kiittää kanssakirjoittajani Kirsi Korhosta ja Toivo Muilua Lukesta ja Hanna Konttista Helsingin yliopistosta. Ja kiitos yleisölle. Kiitos Elvira. Selkeästi ja hyvin paljon ajatuksia herättäneestä esityksestä tai alustusta tätä meidän keskustelua varten. Tässä tuli selkeästi selväksi se, että meillä on joitain arvoja tai arvot niin kuin ylipäätään vaikuttaa siihen, että mitä me syödään. Mutta, ja tähän oli valittu tietyt arvot tähän teidän tutkimukseen. Eli tästä yritän, kun arvotutkimus on itselleni vieraampaa, niin sitä, että meillä kaikilla on arvoja, mutta on tietyt arvot, jotka vaikuttavat siihen, mitä me syödään. Eli miksi siellä taustalla on sellainen, että se arvo tavallaan selittää sen, että mitä sieltä kaupassa lähtee itselle mukaan sinne ostoskoriin? Joo, eli arvot on, kuten ehkä sanoin alussa, niin ne on aika abstrakteja ja ne kyllä vaikuttaa käyttäytymiseen, asenteisiin ja tämmöiseen päätöksentekoon, mutta onhan siinä välissä nimenomaan käytännön elämässä hyvin paljon muutakin. Eli kaupassa ihmiset ei välttämättä aina tee niitä arvojensa mukaisia valintoja, vaikka se voi ohjata esimerkiksi mahdollisesti vaikka kokeilemaan jotain uutta tuotetta, niin kyllähän usein sitten loppupeleissä niin just maku ja hinta voi niin kuin määrätä sen, että käyttääkö sitä pysyvästi. Eli nämä on niin kuin, kyllä vaikuttaa käyttäytymiseen, mutta sitten aina ei välttämättä edes pystytä toimimaan arvojen mukaisesti. Saanko mä kysyä, Elvira? Joo. Universaalisuus, niin onko se ympäristöetu ainoa asia siitä? Ja sitten, että onko ne niin kuin säilyttäjien vastakohta, kun nämä arvot on mullekin oikeita. Eli universalismiin kuului tämmöinen vähän niin kuin laajakatseisuus. Mm-hmm. Eli siinä on niin kuin vähän samaa kuin tässä niin kuin hyvän tahtoisuudessa, mutta ehkä se, niin kuin, että hyvän tahtoisuutta voi ajatella ehkä niin kuin kohdistuvan vähän enemmän niin kuin lähipiiriin ja universalismi sitten siinä niin kuin se solidaarisuus. Joo. Tai ulottuu vähän pidemmällekin. Ja ne on niin kuin, ne ei ole ihan vastakkaisia sille säilyttämisarvoille. Universalismin vastakkainen arvo oli vallan arvostaminen, mutta ne on siellä niin kuin, kyllä, niin kuin säilyttämisarvot on siellä vallan ja universalismin välissä. Kiitos. Nyt meillä olisi yleisökysymys. Eli universalismi ja hedonismi on molemmat korkealla tasolla hämähäkkikuviossa. Miten sitä pitäisi tulkita? Eli tämä kysymys menee nyt Elviralle luonnollisestikin. Joo. Eli tosissaan meillä ei ole vain yhtä arvoa, jota me pidetään tärkeänä. Ja tässä oli tämä 5% vastanneista, jotka sijoittuivat siihen ryhmään, jotka ajattelivat, että hedonismi
on tärkeää, ja myös universalismi ja sitten tämä itseohjautuvuus. Eli on mahdollista tietysti, että moni muukin siellä niin kuin aineistossa piti hedonismia tärkeänä, mutta nyt kun se näytti yhdistyvän tämmöiseen niin kuin itseohjautuvuus ja sitten näihin niin kuin itsensä ylittämisarvoihin, niin se sai vähän erilaisen merkityksen. Ja nämä arvot tosissaan, vaikka ne on semmoisia niin kuin yleisluontoisia elämäohjaavia prinsiippejä, että ne ei niin kuin tarkoita sitä, että hedonismi arvostava välttämättä haluaisi syödä vain hyvän makuista ruokaa. Mutta se voi olla kuitenkin semmoinen nimenomaan niin kuin siellä taustalla vaikuttava tekijä. Eli itse tulkitsisin sitä vähän niin, että jos hedonismi yleensä liittyy lihansyöntiin, mutta sitten näiden yhdessä vaikka just universalismin kanssa, niin siellä on universalistisia arvoja, jotka niin kuin on tärkeitä, ja silloin hedonistiset arvot ei välttämättä johda siihen lihansyöntiin, vaan vähän tämmöinen voisi ajatella, että kasvisruokakin, kasviproteiinituotteet, ne voi olla hyvänmakuisia, mutta jollekin maistuu liha, eli välttämättä se, että arvostaa jotain, niin se ei suoraviivaisesti johda johonkin, vaan siinä sitten niin kuin tämmöistä, varmaan käydään vähän niin kuin neuvottelua eri arvojen välillä, että mikä saa enemmän painoarvoa. Kiitos. Eli jos meillä oli tässä nämä arvot, ja sitten siellä arvojen taustalla varmasti vaikuttamat myös ne asenteet, jotka sitten taas vaikuttavat siihen, että mitä kulutetaan, niin miten ja sitten jos ajattelee tätä arvojen tutkimusta, niin kun Hanna esitteli meille miesten ja naisten välisiä asenteita ja Elvira esitteli sitten näitä arvoja, siinä toki oli hirveän suuri ikähaarukka, niin oliko siinä jotain painotusta niin kuin tiettyyn niin kuin tavallaan tai erosiko ne arvot niin kuin eri ikäisten välillä? Me ei varsinaisesti tässä artikkelissa perehdytty niin kuin enemmälti näihin niin kuin ikäryhmäeroihin, mutta toki katsottiin niitäkin ja sitten vakioitiin analyysit kyllä iällä, mutta yhteydet meni vähän niin kuin voisi olettaa, eli tämmöisiä säilyttämisarvoja, perinteet, niitä enemmän arvostettiin sitten iäkkäämmien keskuudessa, ja siellä taisi olla toi itseohjautuvuus, tämmöinen, niin kuin, että se oli sitten nuoremmille tärkeää, ja itse asiassa se hedonismikin. Voisin kommentoida tähän vielä just tähän niin kuin asenne ja arvo. Niin voi ajatella, just niin kuin Elvira sanoi, että ne arvot on sellaisia, niin kuin, just sellaisia yleisempiä niin kuin meidän toimintaa ohjaavia prinsiippejä. Ja sitten asenteet voi ajatella, että ne alkaa jo olemaan vähän lähempänä niitä ruokavalintoja. Et siinä mielessä, niin kuin, että et esimerkiksi kun suunnitellaan interventioita, niin sitten saattaa olla niinku sen lisäksi, että me ehkä kerätään tietoa tai kohdennetaan viestintää ihmisten arvojen mukaan, niin meidän on myös oleellista tietää tarkemmin niistä asenteista tai motiiveista, koska ne voi sitten jo myöskin sitten ehkä siihen meidän päivittäisiin ruokavalintoihin joskus enemmänkin vaikuttaa. Mutta sitten toisaalta me hyvin tiedetään se, että vaikka meillä olisi kuinka sellaiset positiiviset aikomukset ja asenteet, että lisään palkokasvien kuluttamista, niin siitäkin on vielä tosi monta steppiä siihen, että me oikeasti lisätään, koska siellä tulee se arkielämä vastaan, että meillä ei sitten olekaan esimerkiksi ajallisia resursseja tai rahallisia resursseja tehdä sitä muutosta, mikä me ollaan aiettu tehdä. Kiitos. Sitten tähän, Hanna saa jatkaa, hänelle onkin yleisökysymys. Eli Konttisen esityksessä mielenkiintoinen kuluttajatutkimus vuonna 2020. Mututuntumalla käyttö lisääntyneet ja asenteet muuttuneet parempaan suuntaan 3 vuodessa. Niin miten kommentoisit tätä? Ihan siis joo, tietysti mulla ei nyt tähän, koska me ei olla nyt juuri toistettu tätä kyselyä, niin ei ole nyt suoraan tähän mitään tutkimukseen perustuvaa vastausta, mutta voi hyvin olla näin. Ja koska kuitenkin tässä viimeisen 3 vuoden aikana keskustelu monenlaiseen tähän niin kuin ilmastonmuutokseen, luontokatoon, kestäviin elämäntapoihin on aika paljon lisääntynyt. Ja
Ja myöskin sitten, niin kun, kyllähän me ihan meidän kauppavalikoimissa nähdään, että koko ajan tulee uusia kasviproteiinituotteita, uusia valmisruokia, jos on kasviproteiineja. Eli kyllä siellä niin kun myöskin meidän ihan päivittäiskaupoissa on se valikoima lisääntynyt, joka sitten taas voi monelle helpottaa sitä niin kun arkisten ruokavalintojen tekemistä ja sitä, että sinne tuleekin enemmän kasviproteiiniä päivittäiseen ruokavalioon. Joo, meillä THL:ssä on tehty nyt Terve Suomi-tutkimus viime syksynä ja tänä keväänä, niin sieltä me saadaan sitten näitä, ei ollenkaan sama tutkimus kuin mitä Hanna ja teidän ryhmä on tehnyt, mutta me nähdään esimerkiksi, tai ollaan kysytty, että kuinka moni syö näitä lihankorvikkeita tai maidon korvikkeita tai kuinka usein niitä syödään. Ja sitten joitain kysymyksiä tähän kestävään ravitsemukseen liittyen, niin ei vielä, mutta kohta. Eli et suostu vielä paljastamaan. Joo, en mä ole nähnyt niitä itsekään, ei ole vielä, ei olla siinä vaiheessa vielä aineistojen kanssa. Mutta miten näkisit sen, että kun jos aikaisemmat tutkimukset näyttää, siis esimerkiksi Finravinto 2017 näytti se, että meillä on kuitenkin niinku pelkässä kasvisten käytössä niinku paljon tekemistä. Mm-hmm. Ja sitten kun puhuit siitä, että mikä se 13 grammaa, 12-14 grammaa palkokasvien keskimäärin, tokihan se on aina se hajonta siellä, että keskiarvo vähän niinku valehtelee. Mutta se, että meillä on niinku kaksi steppiä, meillä on ne kasvikset ja sitten nämä palkokasvien lisääminen. Ja sitten kun puhuit, tai se oikeastaan tuli vähän teillä tässä, että tavallaan palkokasvit on se tietynlainen markkeri, millä aikaisemmin puhuttiin, että kalan kulutus on tietynlainen markkeri terveestä elintavasta, niin onko se sitten kuitenkin hirveän pieni ryhmä, joka tekee ne muutokset? Joo, toivotaan, että jatkossa vähän isompi ryhmä. Siis se on totta, että 15-20% suomalaisista aikuisista saavuttaa tämän kasvisten hedelmien ja marjojen suosituksen, joka on se 500 grammaa päivässä minimissään. Ja näissä uusissakin suosituksissa se on se minimimäärä. Ja sitten toisaalta taas esimerkiksi 80% miehistä ylittää tämän punaisen lihan suosituksen. On meillä tosi paljon tekemistä, mutta mä sanoisin, että noin ylipäänsä kasvisten käyttöön monipuolisesti erilaisia kasviksia. Ja palkokasvit on sitten yksi juttu siellä seassa. Ja ne on niin siitä kivoja, että kun siinä on sitä hyvää kasviproteiinia, niin niillä voi korvata eläinkunnan lihaproteiinia esimerkiksi. Kiitos Satu. Sitten ottaisin yhden yleisökysymyksen taas. Eli tämä on, kohdistuu Satulle. Eli oli mielenkiintoista kuulla, miten maailmalla syödään palkokasveja. Brittien lihankulutus on kuitenkin samaa luokkaa kuin suomalaisten, vaikka syövätkin paljon enemmän palkokasvia. Eli siellä syödään molempia runsaasti. Myös Brasiliassa syödään runsaasti sekä lihaa että palkokasvia. Eli ei ne välttämättä ole yhteydessä toisiinsa, kuten mainitsit. Onko tähän jokin selitys? Joo, en osaa sanoa ihan tarkkaan, mutta me muistetaan ne pekonit ja pavut ja se tomaatti, mitä Briteissä syödään, että ne on tottunut semmoisiin aamiaisiin. Ja varmaan sieltä ne palkokasvit tulee, mutta sitten toisaalta se on länsimaa ja suhteellisen varakkaita ihmisiä, eli niillä on varaa ostaa lihaa. Ja sitten taas Brasilia on tämmöinen, siellä on varmaan sopivat olosuhteet karjan kasvatukseen, niin kuin Argentiinassakin, niin se tulee ehkä sitä kautta, miksi siellä on näitä molempia sitten. Joo. Hyvä kommentti sinne ruudun taakse. Joo. Me puhuttiin tästä kulutuksesta ja siihen vaikuttaa tietenkin ne asenteet ja arvot ja miten niitä voidaan niin kuin ylipäätään niin kuin muokata. Et miten esimerkiksi, jos kysyisin sellaista, että miten me voitaisiin niihin, ja Satu mainitsi sen, että pitäisi saada kasvisten kulutusta nousemaan, ja palkokasvit on yksi siinä. Ja niin heittäisin ilmalle sen, että miten me ylipäätään voidaan niin kuin vaikuttaa näihin meidän oleviin asenteihin, että jos me ollaan tavallaan vähän niin kuin siiloutuneita siitä, kun me tiedetään, että
koulutetut ihmiset ottaa paremmin sen viestin. Eli miten me voidaan vaikuttaa asenteisiin? Tai onko siis ylipäätään yksittäistä tekijää, millä voitaisiin niin kuin vaikuttaa, vai onko se monen asian summa? Osaatteko nimetä tai pohtia sitä, että millä me tehdään sellainen niin kuin asennemuutos siellä taustalla, että tavallaan ei ole enää mahdollisesti sukupuolieroja, ei ole enää koulutustasoeroja ja muuta, niin ole hyvä, Hanna, viittasi siihen. Sanoisin, että ainakaan yhtä asiaa ei ole. Ei, samaa mieltä. Että se on hirvittävän monen asian summa. Ja kyse on myös kulttuurisista muutoksista, jotka on hirvittävän hitaita. Ja tapahtuu myös vähitellen, miten meillä niin kuin ihan se, että miten meillä Suomessa puhutaan ruuasta, miten mediassa puhutaan ruuasta. Tämä on yksi taustatekijä siellä taustalla. Ja sekin on sellainen, että siihen ei kukaan yksittäinen ihminen pysty vaikuttamaan, että nämä on isoja sosiaalisia muutoksia. Mutta sitten mä jotenkin ajattelen vaikka niin kun kasvisten syönnin lisäämiseen ja palkokasvien syömisten lisäämiseen, niin on meillä myös tosi konkreettisia keinoja. Koska siinä, että mitä me syödään ja mitä me halutaan syödä, eli mihin me suhtaudutaan tai asennoidutaan positiivisesti, siihen vaikuttaa tosi paljon siihen, että mihin me ollaan totuttu. Ja sitten meillä on Suomessa tämä joukkoruokailujärjestelmä, jota kautta me voidaan kuitenkin tuoda kaikkia uusia palkokasviruokia, kasviruokia. Eikä tässä tarvitse olla mitenkään mustavalkoinen. Siellä voi olla eläinproteiinia seassa, mutta lisätään sitä kasvisten määrää ja sitä palkokasvien määrää. Ja tätä kautta tulee uusia kokemuksia erilaisista ruuista ja mausta, ja toivottavasti tulee nimenomaan niitä positiivisia. Ja tämähän on tässä lähestymistavassa se keskiössä. Eli ne pitää olla niitä maistuvia ruokia, mistä mä taas sitten siirryn siihen, että me tarvitaan yhteiskehittämistä. Eli se, että me tarvitaan esimerkiksi, jos mä puhuin nyt aika paljon sukupuolieroista, ja toki korostan edelleen, että puhuin siis paljon keskiarvoista, niin kuin naisten, niin miestenkin keskuudessa on valtava jakauma vaikka palkokasviasenteisiin liittyen. Mutta tavallaan, että koitetaan esimerkiksi ottaa niitä ryhmiä, jotka nyt kuluttaa selkeästi paljon vähemmän palkokasvia ja kasviksia, ja lähdetään kehittämään, mitkä voisi olla ne ateriat vaikkapa joukkoruokailussa, mitkä olisi niitä maistuvia, mitä valitaan uudestaan, ja mistä voisi tulla osa sitä niin kuin, nimenomaan sitä päivittäistä ruokavaliota. Joo, tämä joukkoruokailu on tosi tärkeä, että joukkoruokailuhan opetti meidät syömään salaatteja 70-luvulla joskus. Nyt on aika jännä, siis tietysti koulut elää ja siellä niin kuin opiskelijat ja koululaiset käy joka päivä, mutta nyt tämän koronan jälkeen, kun me työssä käyvät ei välttämättä käydä enää niin paljon töissä kuin aikaisemmin, niin tätä ehkä pitäisi vähän miettiä, että miten siellä kotonakin syötäisiin terveellisesti. Mulla on tässä kuva, mä mainostan nyt viime viikolla, meillä oli Leg for Lifein ja Just Foodin poliisibriefi, ja täällä on tämmöinen kuva, ja täällä on näitä keinoja, niin kyllä yksi keino on nimenomaan ruoka, niin kuin ne maut ja tämmöiset terveellinen ruokailun, ne erilaiset tavat, niin nehän opitaan pienenä, tai on helpointa oppia, eli varhaiskasvatus ja koulu on tosi tärkeitä. Ja sitten meillä oli täällä tällaisia, että kauppa- ja elintarviketeollisuus, esimerkiksi, että tehdään niitä hyvän makuisia. Eihän kukaan syö, jos joku maksaa aika paljon ja sitten se ei olisi hyvää, vaan pitää olla hyviä tuotteita. Ja sitten kaupoille, että laitetaan ne esille sillä lailla. Alennusmyyntiin joskus, että sitten tämä viikonloppu tämä lähiö syö niin kuin härkistä tai jotain muuta vastaavaa. Että myös kaupalla, siis hirveän monen, koko elintarvikeketjulla itse asiassa on tässä vastuu ihan alusta loppuun. Ja minkälaisia vaikka tukiaisia me annetaan niin kuin tuonne alkutuotantoa ja muuta, ja sitten tietysti, että kuluttajalla on se viimeinen vastuu, mitä se sieltä kaupasta ostaa. Mutta yksilöllä on vastuu, mutta yhteiskunta voisi aika paljon tukea yksilöitä. No, halusin oikeastaan sanoa tai lisätä vaan just, että toi hinta on ilman muuta niin kuin tosi tärkeä, mutta sitten myös tätä
en voi sanoa markkinoinnista kauheasti, mutta just semmoinen, että minkälaista viestiä kuluttajille annetaan, että ilman muuta tämä niin kuin ympäristö- ja terveysnäkökulma on tärkeä, mutta jos tämä ei ole niin kuin kaikille ihmisille se, minkä takia ne ruokaa ostaa, niin miten tavoitettaisiin, minkälaisilla viesteillä sitten nämä, jotka vaikka niin kuin, no tässä niin kuin arvoihin liittyen kannattaa niitä säilyttämisarvojen perinteitä. Meillähän on perinteisiä niin kuin kasviproteiiniruokia ja muuta, ja ehkä semmoinen niin kuin ylipäänsä, että jos on niin kuin vaikka oman kylän joku perinnetilalta tuleva, se voi kiinnostaa ihmistä, jotain ihmistä ihan eri tavalla, kun kerrotaan, että tämä estää Amazonin jotain. Ja nimenomaan, siis mä luulen, että on tiettyjä nuoria, joita ei tavallaan ravitsemussuositus ja terveys ja semmoiset asiat yhtään kiinnosta, mutta sitten niitä vetää nämä ympäristöasiat. Ja tämä on aina hauska, kun on näitä, että koulussa on vaikka kasvispäivä, niin sitten nousee haloo. Kaikkihan me tykätään pinaattilätyistä, eikä kukaan ajattele, että nyt me syödään kasvisruokaa. Mutta ehkä just tuohon liittyenkin, niin miten mä oon jotenkin monessa yhteydessä aina vähän niin kuin peräänkuuluttanut sitä, että jotenkin, että miten me kanssa tässä suomalaisruokakulttuurissa päästä sellaiseen, ehkä välillä tuntuu, että meillä on vähän vastakkainasettelua kasvisruoka, liharuoka, vaan se, että nämä voi aika iloisesti olla eri ruokalajeissa sekaisin. Ja ehkä niin kuin tällä hetkellä ympäristö- ja terveyden kannalta on se, että se lihan määrän vähentäminen ja kasvisten lisääminen, mutta se ei silti tarkoita, että etteikö siellä voisi olla pieni määrä eläinproteiinia. Ja aasialaisessa ruokakulttuurissahan tämä on aika hyvin edustettuna. Ajatelkaa, kuinka ihania ruokia tehdään vaikka intialaisessa ravintolassa. Että välillä sitä miettii, että mä en tarvisi ollenkaan näitä kanoja tähän, kun tämä kastike on niin ihanaa. Että, joo, ja sitten ehkä tämä monipuolistaminen, että siinä auttaisi luultavasti joukkoruokailu. Että tavallaan opittaisi, että tämmöisiä kaikenlaisia papuja on olemassa ja linssejä ja tällaisia. Että, et siinä ehkä tästä hernesoppa ja ne pakasteherneet on aivan oivallinen, mutta voitaisiin välillä olla rohkeita ja kokeilla jotain muuta. Otetaan tähän sitten väliin yksi yleisökysymys. Kiitos Satu ja Anna kommenteista ja Elina. Eli joukkoruokailu on tärkeää ruokaoppimisessa, mutta se opettaa myös riisin syömistä perunan sijaan. Miksi on näin? Otetaan tämän, tässä tulee toinen kysymys vielä, otan nämä molemmat tähän näin ja sitten vastataan niihin molempiin. Olen ruokapalveluesimies pienessä kunnassa. Odotan niin hartaasti suuhun sopivia ruokia, siis reseptejä suurkeittiölle. Pitää kestää kuljetus, näyttää ja maistua hyvältä lapsille. Kokeiluihin ei ole varaa. Tosi tärkeitä huomioita. En tiedä, miksi riisejä ostetaan. Onko se halvempaa? Se on varmaan ehkä helpompi, koska meidän asenteet on ollut sitä kohtaan, että perunat joukkoruokailuissa, koululaiset puhuu aina kumiperunoista, niin tavallaan varmaan se, sitäkin kautta, että riisi on helpompi, en osaa työskentele keittiössä, mutta niin kuin riisi on ehkä helpompi, se on tasalaatuisempaa helpommin, mutta tosissaan ympäristösyistähän perunaa tulisi. Niin peruna on nyt nosteessa, niin kuin nähtiin, että sitten on ehkä vähän mollattu, tai jossain vaiheessa oli nämä karpaukset ja muut, ja ehkä peruna vähän, että ei syödä perunaa, mutta nyt se on näissä uusissa pohjoismaisissa nosteessa, että syödään perunaa. Saataisiko me tästä nyt positiivista kierrettä, kun jotenkin mä oon ehkä itse vähän silleen aistinut, että uuniperuna tuntuu tällä hetkellä olevan nosteessa, ja nyt ravitsemussuositukset on nostanut perunan. Lähdetään tästä nyt tällaista positiivista kierrettä perunalle niin kuin viemään. Että hyvälaatuisia perunoita nyt sinne joukkoruokailuun. Varmaan se peruna sopii myös se keskustelu, kun tässä Elvira mainitsi tuosta arvoja ja sitten sen hinnan, että tavallaan, että et pysty tekemään niin kuin arvojesi mukaisia valintoja, ehkä mahdollisesti, kun siellä on se hinta taustalla. No, perunahan periaatteessa olisi sellaista halpaa perusruokaa, mutta jos me ajatellaan niitä lihan korvikkeita, niin nehän on monasti, ja sitten varmaan jos ajatellaan joukkoruokailua ja muuta, että tavallaan siellä nousee myös se hinta. Että on kaksi asiaa, niin kuin hinta joukkoruokailussa, mitä voidaan tarjota, että jos ne jää syömättä, tai sitten se, että ei pysty tekemään, koska on niin kallista, niin arvojensa mukaisia
valintoja. Et kyllä itsekin, jos ajattelee, että perheessä on 3 teini-ikäistä poikaa, jotka syö aika paljon, niin silloinhan tällainen lihan korvikkeiden käyttäminen on niin kuin, ei se nyt ulottamattomissa ole, mutta siinä vaiheessa harmittaa, jos sitä ruokaa niin kuin närkitään. Mutta sitten toisaalta taas, jos ajatellaan arvoja, niin arvojen mukaisesti voi syödä palkokasveja, jos siellä on se tärkeä, koska esimerkiksi soija rouhe taas uppoaa niin kuin moneen helppoon tuttuun jauheliha, tai mikä se sitten onkaan nimeksi, bolognese kastikkeeseen, tai tuohon vaikka makaronilaatikkoon lihan tilalle. Mutta miten Elvira näet sen, että jos tosissaan on niin, että se hinta estää, että miten sitä voisi niin kuin ratkaista sitä, että jos et pysty toteuttamaan omia arvoja, niin mikä siinä voisi olla sellainen niin kuin tavallaan se, että miten sitä asiaa voisi niin kuin, lähestyä? No, mainitsit just nämä niin kuin lihankorvikkeiden korkeamman hinnan. Se on varmasti ongelma monella. Sitten palkokasvit sellaisenaanhan on aika edullisia, mutta just myös tämä, että voidaanko olettaa, että sitten vähän vähävaraisempi syö pelkästään palkokasveja. Niin. Että mun mielestä se ei ole sitten enää niin kuin ihan yksilön niin kuin vastuulla se valinta. Eikä kukaan halua syödä palkokasveja pelkästään. Niin. Mm. Eli se, että olisi niin kuin mahdollisuus syödä monipuolisesti, niin onhan se niin kuin laajempi kysymys tässä. Me ollaan Let for Life-tutkimuksessa. Mun mielestä me joskus vähän tutkittiin näitä palkokasvituotteita. Jos mä muistan oikein, niin ne on kalliimpia, mutta ne on niin kuin täyttä tavaraa ehkä. Siis, että sit jos lihaa paistetaan, niin siitä vähän niin kuin sulaa pois, niin sit lopputulos on ehkä aika sama. Mutta se on varmaan sellainen viesti, mikä pitäisi myös niin kuin viestiä ulospäin, että sitä me ei varmaan, tai ei ole niin, osattu niin kuin kertoa. Jos sä katot niin rinnakkain tätä jauhelihapakettia, tätä jotakin korvaajaa ja sitten tämä on kalliimpi, niin sitten se ehkä helposti menee tähän. Se on ehkä vähän riittosampaa. Ja tietysti sitten ehkä sit se laajempi kysymys siitä, että millä tavalla voitaisiin sitten erilaisilla esimerkiksi verotuksellisen keinoin vaikuttaa näihin elintarvikkeiden hintoihin sen mukaan, että mikä on sitten ehkä terveellisempi ja ympäristöystävällisempi tuote, mutta se on toki tosi laaja keskustelu. Meillä on aktiivinen yleisö, eli otan seuraavaksi taas yleisökysymyksen. Tämä on Leg for Lifeille. Johtuvatko naisten raportoimat vatsavaivat siihen, että naiset olivat enemmän käyttäneet ja kokeilleet palkokasveja? Erittäin hyvä kysymys. Siihen itse meidän kysely ei pystynyt tuohon vastaamaan, mutta minulla on kyllä nyt muistikuva niin kuin ainakin yhdestä aiemmasta tutkimuksesta, missä siis ihan niin kuin oli sellainen enemmän kokeellinen asetelma, missä niin kuin kulutettiin enemmän sitten palkokasvi- ja kasviproteiinituotteita jonkun aikaa. Ja seurattiin sitten erilaisia asioita, ja yksi asia oli nimenomaan tällaiset erilaiset niin kuin vatsan turpoaminen ja tällaiset vatsavaivoihin liittyvät asiat. Ja siinäkin tutkimuksessa naiset raportoi enemmän näitä vaivoja. Voiko se olla sitten jotain hormonaalista ja niin, jotain sellaista? Niin. En ole fysiologi, niin. en sosiaalipsykologina nyt lähde tästä. Niin kuin. No ei me lähdetä nyt tähän, mutta joo. Mutta että on toki mahdollista, että siellä on myös ihan fysiologisia asioita taustalla. Ja musta on kiinnostavaa, että vähän niin kuin meidän eri kysymyksissä se naisten kokemus tai että naiset useammin kokee vatsavaivoja, niin se kyllä nousee selvästi siellä esiin. Vapumiestutkimuksessa mun mielestä näillä miehillä oli aika vähän näitä ongelmia, mutta ne oli ehkä miehiä, jotka, tai ne tuli sinne, koska ne ehkä halusi syödä papuja ja palkokasveja. Ja siinä ei tosissaan ollut tätä naisvertailua. Niin, siinä ei ollut naisvertailua. Niin. Joo. Tästä niin kuin voi käyttää hyvin niin kuin aasinsiltana siihen, että Hanna esitteli siinä tuloksia siitä, että niin kuin miehet kokevat, että palkokasvit ei tuota samalla tavalla kylläisyyttä, että mitä siinä on niinku taustalla, asenteet vai fysiologia vai mikä siellä mahdollisesti selittää tätä? Taas niin siellä voi varmaan olla aika monta asiaa ja toki siellä niinku, esimerkiksi pitäisi katsoa ihan tarkemmin sit niinku energian kulutukseen liittyen ja sit
että kuinka esimerkiksi fyysisesti raskasta työ on. Mutta että kyllä mä sanoisin, että yksi selittävä tekijä on kuitenkin ihan se tähän niin kuin, lihan ja kasvisten syötiin liittyvät sosiokulttuuriset merkitykset. Eli just tämä maskuliinisuuden linkittyminen. Tunnelma. Niin. Mutta en lähde niinku missään nimessä mitään muitakaan selityksiä sillä tavalla sulkemaan pois, mutta että ajattelen niinku jotenkin sitten tuosta kyselyn pohjalta, että se on nyt selkeästi sellainen asia, johon pitää kiinnittää huomiota, kun halutaan edistää sitten kasvissyöntiä ja erityisesti palkokasvien syöntiä miesten keskuudessa. Mutta mä muistuttaisin, että palkokasvit on siis kasvikset vihanneksryhmästä se, missä on paljon proteiinia. Ja proteiini on se, mitä kaikista eniten, tai mikä vaikuttaa meidän kylläisyyteen parhaiten. Eli kyllä niiden pitäisi tehdä meidät kylläiseksi. Että luulen, että on tunnelma ja imago. Niin, ja sitten siellä on myös ravintokuitu, mikä vaikuttaa. Niin että pitäisi olla ihan. Sitten olisi taas, teillä on aktiivinen yleisö, yleisökysymys. Otetaan se seuraavaksi. Tämä onkin Satulle sitten suoraan. Kaikenlainen prosessointi parantaa palkokasvien sulavuutta ja vähentää sitä myöten vatsavaivoja. Onko pohjoismaisissa ravitsemussuosituksissa selvitetty palkokasvien prosessoinnin ympäristövaikutuksia ja annettu siihen liittyen suositusta? Joo, ei ole näin tarkkaa, ja siellähän nimenomaan kaivattiin tämän tapaista tutkimusta lisää. Ja nyt mä en näkään enää. Mutta meidän tutkimuksessa Leg for Lifeissa just tätä sulavuutta ja sitten työpaketti kakkosessa mietitään erilaisia prosessointiin vaikuttavia asioita, että miten ei tulisi niitä mahavaivoja niin paljon, miten makua voitaisiin vähän muuttaa, että se karvaus saataisiin sieltä pois ja ihmiset tykkäisi. Sitten, mikä on minusta tosi jännää, niin näitä B12-vitamiinia voidaan vaikka miettiä, että miten saadaan prosessoinnissa sinne niin kuin kasvituotteeseen, kun sitähän saadaan vain eläinkunnan tuotteista. Niin tämän tapaisia asioita mietitään kyllä tässä meidän hankkeessa myös, mutta ne on eri ihmiset, jotka miettii sitä, ja kuullaan muistaakseni 2 viikon päästä heitä. Jos me ajatellaan sitten vielä, jos me ajatellaan ylipäätään palokasvien käyttöä ja sitten sitä erilaista viestintää, ja sitten meillä oli erilaisia arvoprofiileja, ja sitten meillä on viestinnässä pitää ottaa huomioon sukupuolierot, ja Satu nosti sieltä esiin väestöryhmittäisiä eroja, siis esimerkiksi koulutustaso ja ikäryhmä ja muuta, niin ensin kysyisin Elviiralta, että jos pitäisi kohdentaa viestintää erilaisille arvoprofiileille, niin mikä sen mistä lähtisit rakentamaan sitä viestinnän pohjaa siihen? No, tutkijana sanoisin tietysti, että tästä olisi hyvä tutkia ensin, että mikä esimerkiksi, koska me tiedetään just tätä niin kuin itsensä ylittämisen, itsensä korostamisen dimensio, että siellä on huomattu eroja, mutta just tämä vaikka säilyttäjien ryhmä, että mikä voisi tehota heihin parhaiten, niin sitähän me ei tiedetä. Et se on vähän nyt niin kun arvauksen varassa, että onko niin kun just tämmöinen niin kun viestintä jotenkin sitä, että mikä on turvallisuutta, mikä on perinteitä, jotain tämän tyylistä. Mä en tiedä, että esimerkiksi, eikö tässä ole kuitenkin vaikka palkkokasvi niin kun suomalaisen ruokaturvan näkökulmasta on myös ihan olennainen asia, niin jotain tämän tyylistä voi tietysti ajatella. Mutta niin, haluaisin kuitenkin korostaa, että ilman muuta niin kun se ympäristönäkökulma, terveysnäkökulma, ne on tärkeitä, että ei niissä pidä vaieta, mutta että sitä voisi niin kun monipuolistaa sitä. Ja just tämä niin kun vaikka niin kun palkkokasviruokien herkullisuudesta, että varmaan siitä kaivataan niin kun enemmän viestejä ja kokemusta ihmisille. Voisiko siinä ajatella jo sitä, että kun me, jos tässä esimerkiksi ne säilyttäjät, jos
jos mä ajattelen, että meillä on perinteisesti suomalaiseen ruokakulttuuriin kuulunut se hernekeitto. Siinä toki on monasti vähän lihaa, mutta eihän sehän ei haittaa. Mm. Että tavallaan, että otettaisiin myös tämän tyylisen arvopohjan ihmiset mukaan. Ja tavallaan korostettaisiin julkisessa viestinnässä sitä, että te teette jo hyvää, kun te syötte joka torstaisen hernekeiton siellä lounasravintolassa tai kotona tai muuta. Että tavallaan, että ehkä jos me ajatellaan noita arvoja, niin ei kannata unohtaa sitä, että osa ihmisistä tekee jo tavallaan perinteisessä mielessä niin kuin hyviä valintoja. Mutta onko meillä joka torstai enää hernessoppapäivää, että mä tiedän, onko sekin nykyään kerran kuussa tyylinen. Mutta varmaan me tarvittaisiin viestintää eri lailla erilaisille ryhmille. Ja sehän on tämän ravitsemuksen ja ravitsemussuositusten ongelma, että ne, joilla menee jo kaikki hyvin ja joiden ruokavalio on suht hyvä, niin ne nappaa tätä viestiä. Mutta että tuhannen taalan kysymys on se, että miten ne, joita tämä ei pätkääkään kiinnosta, niin miten ne saataisiin niin kuin vähän edes tähän mukaan. Edes vahingossa. Niin, ja ehkä just se niin kuin ensimmäisen kynnyksen yli, niin, koska niin. Mun mielestä toikin, just mitä Hannakin sanoi, jotenkin se niin kuin vastakkainasettelu, että kasvisruoka, liharuoka, niin, siis niin, just niin. Semmoinen, että paatuneenkin lihan syö varmaan syö sitä ruisleipää tai perunaa, niin kun, että jotenkin, ja just tämä niin kun, että tuo esiin, että itse asiassa ihmisillä on jo jotkut asiat tuttuja, että sitä kautta voisi niin kun, lisätä. Niin, ja nappaa just tuohon vielä niin kun se, että tällaisesta käyttäytymisen muutostutkimuksesta, kun on tutkittu erilaisia asioita, että mitkä auttaa ihmisiä tekemään pitkäaikaisia muutoksia käyttäytymisessä, kuten syömisessä, niin myöskin just tämä positiivinen lähestymistapa on yksi asia. Eli lähdetään liikkeelle siitä, mitä kaikkea hyvää siellä ruokavaliossa on jo. Ja lähdetään siitä rakentamaan nimenomaan sit jokaiselle sitä oman näköistä terveellistä, enemmän kasviksia ja vähemmän lihaa sisältävää ruokavaliota. Ja pikkuhiljaa, eihän me tarvitse niinku yhtäkkiä ensi maanantaina pam. Ja kaikki on eri, vaan pienin askelin. Sehän onkin monesti se, mikä me sävyttää meidän niinku ravitsemuskeskustelua. Että siihen monasti tulee sellainen niin kuin joko tai, että jos he viittaavat esimerkiksi ravitsemussuosituksiin, niin heille tulee heti negatiivinen kuva niistä, että ne nyt kieltävät jotain. Ja sitten ihan vastikään näin sattui vain tuossa, mikä se nyt on, X, ei enää Twitter, niin siinä feedissä joku vegaani oli punninnut jotkut kasviksensa siinä. Niin en siis seurannut sitä sen enempää, mutta hän vaan sitä, että hänenkin on vaikea saada sitä täyteen. Ja mitä nyt, kun pohjoismaiset niin kun suositukset niin kun nostaa vielä sinne 800 grammaa sen niin kun kasvisten tai suositukset. Muistuttaa ainakin, että voi vieläkin enemmän syödä. Ja siellä lukee vieläkin or more. Se on siis tosi paljon. Että tavallaan siinä tulee sellainen niin kun olo, että vaikka olisi vähän niin kuin ponnistellut sinne päin, niin sitten tulee se, niin kuin, että ollaanko me syyllistyvä kansa vai mikä tässä taustalla on, että sitten niin kuin kaikki ne pienetkin teot nähdään niin kuin riittämättöminä. Että vaikka olisi päässyt, toki siihen varmaan niin kuin asiantuntijat syyllistyy siihen, että me näytetään, että vain tämä prosenttiosuus täyttää tämän, että siis se on meidän. Kun tutkijat puhuu keskenään, niin silloinhan se on aika hyvä viesti. Mutta ehkä sellainen pelotteluviesti niin kuin julkisella tasolla, se ei ehkä enää ole se, että hei, nyt vaan olet siinä 20%, koska ihmisille monesti tulee sitten siihen sellainen niin kuin vastareaktio ja hyljeksintä. Ja sitten meille tulee taas yleisökysymys, otetaanpa se, ehditään vielä hyvin. Sitten täällä kysytään meiltä, että eikö ruoan kotimaisuudella ole mitään arvoa? Eli tämä on oikein hyvä kysymys. Oliko se siellä Elvi sun ympyröissä? Ei siinä mielessä, että ne oli tosissaan tämmöisiä niin kuin yleisempiä arvoja, jotka ei liity niin kuin suoraan ruokaan, mutta ilman muuta varmaan niin kuin lähiruoka on yksi todella tärkeä asia ja jo sille niin kuin kotimaisuus ja tätä voisi varmaan viestinnässä kyllä painottaa.
ja lisätä näitä kotimaisia mahdollisuuksia. Ja niin kuin sä sanoit, ruokaturva ja sitten ruoka- ja ravitsemusturva. Eli nyt jos maailmassa tapahtuu, niin kuin nähdään kaikenlaista, niin myös se on tärkeä arvo, että meillä on asioita sit syödä, jos rajat menee vaikka kiinni. Sitten toisaalta se kuluttajakyselyssä näkyy, kun kysyttiin ihan suoraan näitä, että mitkä tekijät voisi lisätä palkokasvien käyttöä omassa ruokavaliossa, niin naisilla ja miehillä molemmilla kotimaisuus oli siellä top 5 joukossa. Eli kyllä se ihan suoraan siellä nousi ja yleisesti ottaen erilaisissa Suomessa tehdyissä kuluttajakyselyissä, niin kyllä kotimaisuus nousee siellä tärkeäksi ruokavalintoja määrittäväksi tekijäksi. Eli on arvoa paljon. Eli siinä meidän yhteiskuntakin pitää ottaa tavallaan vastuuta se, että jos meillä paljon ratkaisi, näytti se yleensä ykkösenä siinä ruoanvalinnassa on se hinta, niin sitten tavallaan se, että kuinka paljon me yhteiskuntana tuetaan kotimaisen ruoan tuotantoa, jotta se tavallaan säilyy hintatasoltaan sellaisella, että se on saavutettavissa niin kun tarpeeksi monen ihmisen niin kun ruokakoriin tai kotiin tai ruokavalioon se suomalainen vaihtoehto. Mut nyt näyttää siltä, että me aletaan niin kun lähestyä tämän webinaarin loppua, vaikka meillä varmasti juttua vielä riittäisikin. Mutta kun tuossa on mietitty arvoja ja asenteita ja käytöksen muutosta ja muuta, niin mikä olisi sellainen niin kun lyhyt positiivinen viesti, minkä haluaisitte sanoa meidän niin kun kuulijoille, että mikä tässä voisi olla se, mikä saattaisi vaikuttaa heidän niin kuin käytöksensä tai tehdä pienen muutoksen, tai mikä se voisi olla, että jos Elvira aloittaa? No, sanoisin ehkä, että vaikka nyt ilmastonmuutoksen torjuminen vaatii valtavasti ponnisteluja ja isoja asioita, niin kyllähän se lähtee niin kuin siitä, että jokainen yksilö tekee jotain. Ja se vie asioita eteenpäin. Ja se, että ei jotenkin ajatella, että yksin ratkaistaan nyt kaikki ongelmat. Ja niin kuin, että ruokavaliossa pienetkin askeleet terveellisyyttä kohti tuo hyötyjä. Elikkä semmoinen, niin kuin, että nimenomaan, että Hanna sanoi, että lisää sitä, mikä on hyvää jo, niin sillä pääsee todella hyvin alkuun. Mä en tiedä, vastaanko mä kysymykseen, mutta mä tykkään siitä niin kuin sanoa, että mitä värikkäämpää se oma ruoka on, mitä syö, niin se terveellisempää se on ja sen ympäristö terveellisempää myös. Mä tähän jatkan tästä Elvira-ajatuksesta, että just se, mikä on jo hyvää pienillä muutoksilla ja nimenomaan siitä, että ruoka on iloinen asia ja siihen liittyy niin paljon meillä merkityksiä meidän päivittäisessä elämässä, että huomioidaan ne samalla, niin silloin ne muutokset helpommin tulee pysyviksi. Kiitos keskustelijoille. Eli positiivisella asenteella me lähdetään sitten täältä kotiin ja seuraavaksi tämä webinaarisarja jatkuu 2 viikon päästä, jos lasken oikein, eli toinen 10. Eli kiitos kaikille mielenkiintoista ja sitten 2.10. meillä on otsikkona on terveellisiä ja maistuvia palkokasvituotteita. Ja sinne tulee puhujiksi Susanna Kariluoto Helsingin yliopistosta ja Mari Sandel Helsingin yliopistosta, Kirsi Jooppila Helsingin yliopistosta ja puheenjohtajana tässä tilaisuudessa toimii Soile Käkönen HK-Scanil Suomelta. Eli tulkaahan kuulolle silloin ja kiitos, että jaksitte kuunnella tämän keskustelun ja turvallista kotimatkaa niille, jotka ovat liikkeellä. Ja jos kierrätte kaupan kautta, niin suosikaa kotimaisia palkokasvituotteita.